Minä olen Janne Jokela ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Tämän viikon lähetys tultiin tuottamaan oikein tänne noissa isolle kirkolle. Ollaan Helsingin messukeskuksessa ja täällä on niin kuin taustalta näkyy maatalouskone messut startannut. Ja me tuotetaan täältä ihan mielenkiintoinen paketti lähetykseen ja käydään läpi vähän mitä täällä on maatalouspuolelle ja erityisesti urakointikäyttöön, kun puhutaan traktoriurakoinnista tai energiapuunkorjuusta tai metsäpuolen hommista, niin täältä löytyy ihan kaikkea ja me lähdetään nyt kierrokselle ja jätän tämän perinteisen Ammattilehden vihreän takin tähän, kun ollaan maatalouskone näyttelyssä. Mennään tää kierros tällä Jussi-paidalla, niin kuin teemaan kuuluu, niin lähdetään katsomaan. Ja vihuri teknisen kaupan osastolta löytyy tänne maatalouspuolelle ihan mitä vaan. Moi Juha-Matti. Morjes, morjes, tervetuloa. Mitäs muuten, niin aloitetaan vähän markkinakuulumisilla, niin miltä näyttää John Deere ja muutenkin tämän puolen maailma? Kiitos, kiitos. Nyt näyttää ihan hyvältä, että tässä kesän jälkeen niin markkina on lähtenyt hyvin avautumaan ja kauppa käymään. Ja meillä on hyviä uutisia myös niin kuin markkinaosuuden puolelta. Eli käytännössä elokuussa noustiin kakkoseksi rekisteröineissä yli 150 heppasissa ja nyt on päästy myös sitten yli 50 heppasten koko luokassa kakkoseksi. Että on, kehitystä on tapahtunut. Ja vielä on ihan vähän tavoitetta jäljellä, että se on paalupaikka vielä tarjolla. Kyllä, kyllä, mutta se odottaa siellä. Mutta sitä kohti mennään. Kyllä. Kuinka sitten tänne Helsinkiin, kun on lähdetty oikein isosti esille, niin minkämoisella teemalla te täällä olette? No meidän teema on täällä älymaatalous. Se on niin kuin meidän kantava teema ja meillä on osasto rakennettu kovasti sen ympärille. Joo. Me esitellään meidän erilaisia täsmäviljelyominaisuuksia ja muita älymaatalouteen liittyviä ratkaisuja. Mutta on meillä myös kaksi uutta tuotetta täällä lanseerauksessa, eli me lanseerataan tämä uusi 6M-traktori. Deere toi tämän kesällä lanseeras maailmanlaajuisesti ja nyt saatiin ensimmäisen kerran Suomeen. Ja sitten meillä on myös uusi T-sarjan puimuri täällä ensi esittelyssä. Joo, eli tosiaan ihan maailmanluokan uutuuksia näytellään täällä nyt kansalle. Kyllä. Tämä uusi M-sarjalainen John Deeren traktori, mitä tässä on sellaista uutta ja teknisiä speksejä, mitä mainita? Joo, eli meillähän on ollut siis 6M-sarja jo aikaisemmin olemassa, mutta nyt se astui niin kuin kokonaan uuteen niin kuin tavallaan koko luokkaan. Eli ehdottomasti suurin uutuus on se, että uusi 6M saadaan 50 kulkevana. Joo. Ja se saadaan myös tuolla portaattomalla vaihteistolla. Ja siinä on 17 eri versio olemassa, tehoversio, ja se menee aina 250 heppaseen asti, jonka päälle tulee vielä älyteho, eli saadaan niin kuin aika isoon kokoluokkaan, eli tämä saadaan niin kuin, tämmöisestä niin kuin 6M95, mikä on noin 120 heppanen, niin siitä aina sinne yli 250 heppaseen versio asti rakennettua. Ja varsinkin sitten esimerkiksi urakointikäyttöön ja tämmöiseen näin, niin 6M voi olla oikein hyvä vaihtoehto 6R:lle, koska tässä on niin kuin, raudan puolesta lähes samat ominaisuudet kuin 6R:ssä, mutta sitten ohjaamossa ja siellä niin kuin älymaatalouspuolella, niin siellä on sitten pieniä eroja, eli käyttötarpeen mukaan. Ja sitten todellinen uutuus, ja tuossa oli kyltti renkaan vieressä, että teidät on ilmeisesti palkittukin täällä messuilla. Kyllä, saatiin maatalouskoneen messujen uutustuotteiden kunnia maininta. Justi, eli merkittävä osalta. Uutuus silloin, kun täällä hallit täynnä tavaraa, tämä on nostettu sitten palkinnoille. Kyllä se on, ja täytyy muistaa, että Deere on kumminkin niin maailman suurin maatalous- ja maanrakennuskoneen valmistaja, ja silloin kun Deere tuo jotakin uutta maailmanlaajuisesti, ja se on ensimmäistä kertaa Suomessa, niin onhan se tärkeä uutuus täälläkin markkinoilla. On, se on iso juttu, ja niin kuin näkyy, niin se on kabiiniskin porukkaa, niin aivan täynnänsä kokoaan, eli tämä on ihan huippu. Kyllä, siinä koko aamu on jono ollut, että tätä mielellään esitellään. Kuinka sitten tänä vuonna, niin tämän agripuolen, niin teillä on ollut näyttelyitä useampi? Nyt on ollut näyttelyitä paljon, eli me on käytännössä pyritty olemaan paikalla kaikissa päätapahtumissa, mutta sitten me on myös järjestetty demoja aika aktiivisesti, eli tuolla niin kuin rehupuolella ajosilppuridemoja tehtiin useampia, tehtiin ihan demokiertue ympäri Suomen, ja sitten puimureita on demottu kanssa. Joo. Varmasti 10 demoa on järjestetty. Joo. Kukas maatalouspuolella? Tietysti markkinaosuus on kasvanut, mutta minkä monen investointi-into siellä tällä hetkellä on? No kyllä siellä halua varmasti on investoida. Että tietysti paljon on ilmalla semmoisia niin kuin epävarmuuksia, mitkä mietityttää, mutta halua on kyllä investoida ja varmasti tarvettakin monella. Ja ruokaa tarvitaan edelleen. Ruokaa tarvitaan se ei tule katoon koskaan. Se on juuri näin. Ja sitten tietenkin täällä on ihan tänne peltopuolelle löytyy ratkaisut. Kärryistä kyllä. Traktoreihin, mutta sitten urakointi, niin traktoriurakointiahan on tehty maailman sivu, mutta eikö se ole vähän niin kuin
laajentunut jopa, tietenkin laitteet kehittynyt, niin urakointikäyttö. Urakointikäyttö on se on tosi yleistä. Iso osa meidän asiakkaista käyttää koneita urakointiin, ja DR on siihen hyvä kone, koska meiltä löytyy varsinkin sieltä isommasta päästä koneita, niin hyviä ratkaisuja. Se urakointi voi olla maatalousurakointia, mutta se voi olla myös tiehoito- tai maansiirtourakointia. Ja varsinkin nyt, kun talvea kohti ollaan menossa, niin tämä tiehoitopuoli, niin se on kovasti pinnalla tällä hetkellä. Ja ne on vaativia käyttökohteita traktorille silti, että jos siellä on järeet maansiirtokärryt perästä ja ajetaan kovilla nopeuksilla tuo tiehoitoa ja muuta, niin siellä pitää olla niin kuin kalusta kunnossa jo turvallisuudenkin takia. Kyllä, kyllä. Ja kyllä meillä on sitten hyvät kumppanit myös sitten, kun tarvitaan esimerkiksi alateräasennuksia tai muita tiehuoltovarustuksia, niin siellä on kyllä ihan koitellut ja hyvät ratkaisut saatavilla. Joo, ja teillä on täällä on maansiirtovaunuun ja muuta esittelyssä. Hei, sitten tämä. Mönkijät on telavehkeitä, mutta niin on traktoreita. Niin on traktorit, kyllä. Mihin tämä myydään? Tämä on itse asiassa jo myyty kone. Tämä on tuonne Varsinais-Suomeen asiakkaalle myyty kone. Ja tämähän on yksi niistä niin kuin suurimmista koneista, mitä meillä on tarjolla. Eli 8RX:stä vielä löytyy, niin kuin 9RX on sitten vielä suurempi kone. Ja tietysti siinä saadaan niin kuin kova vetovoima telojen kautta, mutta sitten pieni pintapaine myös siihen niin kuin kohdistumaan maahan. Meneekö näitä telaratkaisuja niin Suomessa? Kuinka paljon näitä maapuolella käytetään? No joitain vuodessa. Joo. Että varmasti yleisempi kohde on tuo leikkuupuimuri, missä on telat. Joo, eli mutta traktorikäyttökin ehkä vähän lisääntyy. Kyllä lisääntyy. Ja esimerkiksi meidän etelänaapurista tuolta Virosta, missä perinteiset tilakoot on suurempia kuin Suomessa, niin siellä nämä telavehkeet on niin kuin paljon yleisempiä. Joo. Ja tämän vuoden viljat taitaa olla puitu, mutta siellä jo seuraavia. Puimurihankintoakin varmasti suunnitellaan. Joo, tässä on ajosilppuri, eli tämä on tarkoitettu tuohon rehun tekemiseen. Eli näissähän me ollaan perinteisesti oltu tosi vahvoja. Eli DR:n ajosilppurit on kyllä markkinoiden parhaat. Ja vähän vuodesta riippuen niin on oltu sitten ykkösenä tai kakkosena markkinaosuudessa näissä. Ja sitten vielä ihan viljantekoon löytyy. Sitten löytyy vielä tämä uusi leikkuupuimuri, minkä tuossa sanoinkin, eli tämä T-sarjan leikkuupuimuri. Superuutuus. Tämä on se meidän niin kuin superuutuus täällä näin, eli ensimmäistä kertaa Suomessa esillä nyt tämä uusi T-sarja. Tämä on T6-800, eli tänne T-sarjan puimuriin tuli yläpäähän niin kuin isompi konemalli vielä. Ja tässä on 35-jalkainen mattopöytä, ja se on kyllä ihan niin kuin oikein niin näihin suurimpiin hommiin tarkoitettu. On tämä hurjan kokoisia nämä leveydet, työleveydet, mitä näissä on. Kyllä, mutta on ihan Suomen olosuhteisiin kyllä ihan niin kuin toimiva peli ja varmasti monille tiloille ihan niin kuin tarpeellinenkin tämän kokoinen kone. Ja tietenkin viimeiset vuosikymmenet, kun ne tilakoot on tilamäärät tippunut, mutta tilakoot kasvanut, niin siellä rupeaa olemaan jo niin kuin hehtaarimäärät sellaisia, että sinne ei kannata ihan niin kuin pikku kynsileikkurilla lähteä. Tämähän se on se yleinen trendi, että ei ne pellot ei häviä mihinkään, vaikka tilamäärät väheneekin. Ja sitten täällä oli vielä koneenkuljetuslavetti, niin joo. On aika jyhkeen kokoinen lavetti niin kuin traktorin perään. Joo, se vaatii jo jonkun kokoisen traktorinkin, kun tuohon lyödään vielä iso kaivinkone kyytiin. Kyllä, niin. Kyllä. Tämä on Baleen lavetti. Mehän myydään Baleen perävaunu ja Baleeltä löytyy perävaunut koneenkuljetukseen, maansiirtoon. Sitten löytyy viljavaunuja, ihan yleisperävaunuja. Nämä on tosi hienoja laitteita. Englannissa tehtyjä ja todella laadukkaita tuotteita. Ja sitten tekninen kehitys näiskin, niin akselistot, jarrut, kaikki. Niin täällä mennään ainakin siellä kuorma-autopuolen varmaan tasolla. Että ne ei ole enää kyllä. Vaan maajussin kärry perään ja menoksi, vaan ne on ihan huippulaitteita. Nämä on kyllä ihan ammattilaitteita ja työn jälki on tosi hieno. Tätä kyllä katsoo pidempäänkin mielellään, että on varmasti kestäviä kärryjä. Näitä on saatu nyt kumminkin aika hyvin kaupaksi tähän Suomeenkin. Me on sen reilu vuoden verran näitä edustettu ja niitä on lähtenyt menemään. Kuinka sitten sulta on hyvä kysyä, kun itselläkin tietenkin ollaan kuljetus- ja metsäkone- ja maansiirtopuolella, niin maatalouspuoli on aina vähän sellaista uutta ja mielenkiintoista, mutta sulla on vähän sama juttu, että sä olit aikanaan kuorma-autopuolella pitkään ja mettäkonepuolella ja nyt jonkun aikaa maatalouspuolella, niin mitkä on tunnelma, kun on päässyt tänne? Tosi innostunut. Tämä on todella mielenkiintoinen toiminta. Tämä on yllättävän tekninen. Täällä on hienoja älyratkaisuja. Ja tässä on niin kuin paljon potentiaalia kyllä tulevaisuuteen. Ja maanviljelijöillä ja muilla urakoittajilla on se vahva usko tulevaisuuteen. Kyllä, että, niin. kyllä. Ja asiakkaat on ihan huippuja, se täytyy kyllä sanoa. Siinä voidaan käyttää se kliseistä sanonta, että varmasti maanläheisiä.
Varmasti, kyllä. Juuri näin. Hyvä, kiitos. Yes, oli hyvä. Mukava nähdä Juha-Matti. Ei muuta kuin kaupallista messua. Kiitos ja hyviä messuja teille. Kiitos. Ja Rissasen porukka on lähtenyt Helsinkiin, niin Maaningalta. Niin me nähtiin viime viikolla, Roope. Teillä siellä otitte uutta hakkuria käyttöön. Onko taas lähdetty ostoksille? Ei lähdetty nyt ostoksille, että lähdettiin vaan viihtymään ja jälkipolville näyttämään vähän messuja, että minkälaisia tunnelmia täällä Helsingissä on. Onko mitään ennakkoajatuksia, mitä tänne lähdettiin oikeasti katselemaan? No vähän maatalouskoneita katselemaan, että jos vähän mitä nyt uutta rintamalla on tuossa, että tullut uutta ja muuta, niin käyn vaan tutustumassa. Sitten, niin parempaa konetta taas jossain kohtaa alle. No, katsotaan. Ei voi sanoa vielä, että katsotaan. Kuinka Jentsi, mitä tosiaan hiljan katseltiin siellä, niin oletteko te saanut se jo mettä? No eilen illalla lähti itse asiassa ensimmäiset kuormat tekemään, että oli positiivinen pöhinä oli pojilla siellä ja suut messingillä painovat tehdä siellä, että oikein oli mukava ja ensi purasu siihen. Se oli hyvä kuulla. Ei muuta kuin nauttikaa messusta ja katelkaa osastoja. Hyvä, kiitti. Ja isos messuhallis liikkuessa tulee aina mieleen, että missä me ollaan. Jaana, niin, sulla on paikkatiedossa vuosikymmenten kokemus, niin missä me nyt ollaan? Nyt me ollaan maatalouskone messuilla täällä messuhallissa ja tää on hankkijaosasto ja tässä on hankkijan tiski. Eli tää on hankkija tämmönen älykäs maatila, tämmönen pöytä. Ja tää koko hankkijaosastohan on valtava täällä. Eli me edustetaan korjaussignaalia, koska hankkija on myös semmoista hankkijatarkka korjaussignaalia ja se on meidän tuottamaa palvelua. Niin meillä on yhteistyöt niiden kanssa. Ja tosiaan sitten kun puhutaan korjaussignaalista, niin mihin se liittyy ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kaikki maanviljelijät, jotka tarvitsevat tarkkaa paikkatietoa siellä maataloudessa, jota nykyisin myöskin EU tukee. Eli jos sä pystyt EUlle niin kuin sitä maatiloja tarkkailemaan semmoisella satelliittipaikannuksella ja niitä pystytään seuraamaan, että pystyykö ne tuottaa enemmän, pystyykö ne käyttämään vähemmän niin kuin myrkkyjä ja mikä niiden kuin tuottavuus siihen maatilaan ja siihen kokoon nähden. Ja jos ne pystyy näyttämään, että tämmöisellä automaattipaikannuksella ja tarkkuudella ne pystyy parantamaan tuottavuutta, niin ne saa siihen EU-tukea. Ja sitten Carrera, te yrityksenä tarjoatte sen korjaussignaalin. Ja eikö korjaussignaali ole sellainen, että kun mulla on tähän nyt iPhone ja täällä on Google Maps joku, niin tämähän nyt näyttää jonkinmoisen sijainnin. Kyllä. Mutta kun ostaa korjaussignaalipalvelun, niin eikö siellä päästä ihan ykkössentti tarkkuuteen, ettei puhuta enää kymmeniä metriä heitosta? Kyllä, joo. Pääset 2-3 senttiä tarkkuuteen ja senttitarkku riippuu minkälainen vastaanotin, minkälaiset ominaisuudet siinä vastaanottimessa on. Kuinka se on mahdollista? Kuinka se tuotetaan, kun tuolta satelliitissa tulee signaali pampa ja rajahtaa tähän Pasilaan, niin millä se muunnetaan senttitarkaksi? Meillä on 115 tukiasemaa tällä hetkellä ympäri Suomen. Siellä on Carreran tukiasemia ja maanmittauslaitoksen tukiasemia ja me hyödynnetään niitä. Ja joka ikinen tukiasema tietää tasan tarkkaan, missä se sijaitsee. Ja pystyy laskemaan jokaisesta satelliitista tulevan tiedon ja datan. Eli jokainen satelliitti ilmoittaa sille tukiasemalle, että missä se sijaitsee. Ja jokainen tukiasema vertaa siitä satelliitista tulevaa tietoa, kuinka paljon siinä on virhettä, kun se näyttää, että se on niin kuin... Niin kaikki nämä, koko tämä data prosessoidaan ja lähetetään tämmöiseen niin kuin valvontakeskukseen, missä tämä prosessoidaan tämä tieto. Ja sieltä käsin me voidaan lähettää tämä korjattu data joka ikiseen GPS-vastaanottimeen. Se tulee ihan niin kuin reaaliajassa saman tien. Joo. Ettei siinä tarvitse odotella sitä tarkkaa paikkatietoa. Pystyy. Ja sitten maatalouspuolen lisäksi niin metsäkonepuoli, urakoinnit, maanrakennuspuoli, joka paikassa tarvitaan senttitietoa tänä päivänä. Kyllä. Teillä on asiakkaita ympäri sitten eri toimialoja. On ympäri. Et kaikki kaivinkonekuskit, kaivinkoneurakoitsijat ja metsätalousharvesterit ja GPS-laitteet, kaikki ja droneet, kaikki ketä tarvitsee tarkkaa paikkatietoa, niin voi hyödyntää tätä. Ja saa aina kuukaudeksi käyttää ilmaiseksi signaalia, että pystyy katsoa, että kaikki varmasti toimii. Ja tämä korjaussignaali on tosiaan jo ollut aika pitkään saatavilla ja vaikka sä oot nuori flikka, niin onnittelut. Sulla tuli 30 vuotta tänä vuonna täyteen, niin korjaussignaalin kyllä, ympärillä. Kyllä, kiitoksia, joo. En ole mitään mitalia siitä saanut, mutta aihetta olen nauttinut jokaisesta vuodesta. Kyllä, joo. Ja edelleen tarjotaan tosiaan kehittynyttä palvelua, mutta tämä on ihan loistavaa, niin tehokkaampaa maatilaurakointia tai sitten mettäpuolen, niin joo. Sentin tarkalla. Kyllä, ja tuolla vastapäätä, jos haluatte kuvata, niin robotti tämmöinen, onko tämä nyt sitten niinku traktori vai mihin tämä, se on tuossa vastapäätä, eli täysin toimii niinku robottimaisesti, tämä on hankkia joku uusi projekti. Niin tuo. Ne ohjaa sitä, ja kun se on se sentti tai tarkka satelliittitieto, niin se ei mene sitten metrillä ohi tuosta. Kyllä. Kiitos Jaana, ja niin
mennään eteenpäin tarkalla paikannuksella. Nyt mä tiedän, mihin mä lähden. Mulla on tarkka paikkatieto. Joo, kiitti. Pekka Manni on saapunut maatalousnäyttelyyn Somerolta, niin minkäs muista maanviljelyhommaa teillä on? Se on pientilallinen olen, että en ole enää nykyään virallinen maanviljelijäkään, että mutta pientilalliset on ollut aina se Suomen kumminkin voimavara. No joskus, munkin tila on joskus ollut 2-3 sukupolvea sitten, 4 sukupolvea sitten jonkun näköinen, mutta ei ole enää, että maailma on ajanut ohi, mä olen jäänyt paikalleni ja maailma on mennyt vierestä ohi. Mutta mikä siinä niin mukavalla tilalla on katsellessa, että niin, maailma menee menojaan siellä. Niin joo, se on vanha torppa 1874 on nuorin osa tehty, et varmaan 2-30 vuotta vanhempaa on sitten vanhempi osa. Ja kivinavetta on 1900 tehty pihalle, että siinä on sitä vanhaa miljöötä, että sitä koitan ylläpitää ja suojella, että jos se säilyisi. Mutta se on hienoa työtä tuleville polville, näkee missä tätä maata on lähdetty rakentamaan. Kuinka sitten messuilla kumminkin, niin kyllä täällä nyt uusi tekniikka kiinnostaa. No lähinnä juu, mä olen se kuuluisa renkaan potkija, että en pysty ostamaan, mutta kaikki kiinnostaa. ostaisin monennäköistäkin vehettä täältä Kampetta, mutta tosiaan niin enemmän tutustumassa ja en ole ollut taas ehkä 2-3 vuoteen missään, en Tampereella enkä muualla, niin tulin nyt pitkästä aikaa katsomaan, että ihan elävänä koneet. Että. Joo. Ja sitten tuossa mainittit, että sä oot toisella puolella ruutua, kun yleensä sä katsot hyviä uutisia niin kuin siellä ruudun toisella puolella. Sä oot meidän lähetystä kumminkin katsellut. Joo, monasti. En muista nyt, sanotaan nyt varmaan 10 kertaa nyt tässä lähimmän 2 kuukauden aikana, enemmänkin ehkä. Pienempiä ja lyhyempiä ja pitkiä pätkiä välillä. Sitten siinä on se kelausmahdollisuus, jos joku tyttö tuntuu, että ei ole kiinnostava, niin sittenhän siirrytään. Joo, sitä voi siitä kelata. Niin, tosi kiva kuulla. Joo, kiitos, kun katsot meidän lähetystä. Me yritetään tuottaa sellaista tavaraa, että niin se kiinnostaa jatkossakin. Kyllä varmaan, joo, ei mitään. Ei muuta kuin niin. Joulua kohti ja Somerolle. No, sitä varmaan, joo, kyllä. Kiitos. Ja täällä messukeskuksen tarjonnassa täällä on todellakin kymmeniä, ellei satoja erilaisia koneita, mutta päätettiin tästä kaiken keskellä ottaa maatilan kone vähän niin kuin syyniin meille, ja meillä on Jani tässä, morjesta, niin mitäs, te olette tullut Joutsasta tänne oikein niin kuin ison kattauksen kanssa. No joo, terve vaan kaikille, tosiaan on Jani Rantanen maatilan koneelta, me tultiin tänne isolle kirkolle nyt näyttämään mitä meidän toiminta on tuolla Joutsassa. Ja tosiaan me ollaan niin kuin maitotilan yhteyteen perustettu alun perin vähän varaosa- ja tarvikemaahantuonnilla tällainen sivutoimintaa. Ja sitten se huomattiinkin 1-2, että meillä onkin aika laaja repertuaarikoneita ja laitteita. Ja eriytettiin sitten omaksi yhtiöksi, eli nykyään on JR Maatilankone Oy, mikä on sitten virallinen yhtiönimi tässä. Ja tosiaan tuo toimitaan aika laajalla segmentillä. Pääosin on maatila-asiakkaita, mutta myöskin urakointi ja kiinteistöhuollossa niin on ihan hyvää asiakastoimintaa. No jos se on lähtenyt siitä varaosapuolelta, niin on sellainen ainakin yksi varaosa tunnistettava tässä tai kaksi muutakin. Niin mihin tämmöistä tarvitaan? Liittyykö se vähän tähän Apebon puoleen? No joo, siinä on nyt pienosmalli siitä, että me tuo aika paljon kunnostetaan näitä Ape-sekottimia. Eli tuolla apevaunun sisällä on sellainen hyvin kuluva sekotin ruuvi ja se kun kuluu, niin sitten se tarvii uusia ja me tarjotaan sitten tällaista tarvikemallia, eli tehdään ihan mittojen mukaan, teetetään tuolla Puolan tehtaalla niin noita ruuveja ja näihin vaunuihin ja näitä vaunujahan käytetään myöskin sen lisäksi maatilassa, niin myöskin biokaasulaitoksessa voidaan sen syöte jauhaa hienommaksi ja syöttää sitten tuonne kaasulaitokseen reaktoriin ja sellaista. Mikäs tällaiset yleiset käyttötunnit mahtaa olla tämmöisessä ruuvissa sitten? No maatilakäytössä, kun sitä nyt käytetään tietysti sanotaan nyt 2-3-4 tuntia päivässäkin, niin kyllä se vähän riippuu materiaalista, mutta sanotaan, että 5-10 vuoteen on ehkä se ikähaarukka, mitä tuo kestää. Yleensä tuo säiliö kestää sen 2 ruuvia ajan loppuun. Että Ja Suomessakin jonkun verran näitä maatiloja, tuottajia on, niin teitä varmaan saa sitten menemään, jos ne kerran teille mallikohtaisesti saa niin ihan. Joo. Kyllä joo, me ollaan oikeastaan varmaan, en oikein monia muita tiedä mitkä silleen monia eri merkkejä kunnostaa kuin me, että me ollaan hyvin laajalla, koska reporteilla niin kuin eri merkkejä, eri valmistajia apevaunuja niin kunnostetaan ja laitetaan ja toimitaan myöskin näitä voimasiirtolinjoja noihin apevaunuihin, että se on
se on sellainen. Näissä niinku puhutaan jostain kuorma-autosta ja siellä olisi vähän niinku vaihto-osa tyyppisesti, niin tuleeko tämmöinen vanta vai meneekö se kerralla? Niinku? No kyllä se käytännössä, jos se hajoaa niinku kerralla ja sitten vaihdetaan koko, että se on aika arvokas uusia toi sisuskalut, että meillä on aika hyvät verkostot tuolta Euroopasta ja me saadaan vallan kilpailukykyiseen hintaan noita komponentteja sieltä. Nyt lähdetään katsomaan vähän muuta tavaraa, sitten näitä muut taimia tietenkin tässä. Ja... Joo. Kaikkea on. Joo, se on meidän yksi oikeastaan leipälajeista, tuo lietteen multaimet, eli me kunnostetaan asiakkaiden lietevaunuja ja hiekkapuoletaan sisältä ja päältä ja maalataan ne ja sitten asennetaan tällaisia multaimia, nykyaikaisia multaimia perään, että niin kuin uudelleen rakentamista ja niitä toimitetaan. Myöskin sekin liittyy noihin biokaasulaitoksiin, että noillahan ajetaan paljon sitä biokaasulaitosten rejektilietteitä ympäri peltoja sitten mullataan. Ja eli tosiaan aika tärkeä linkki tässä koko ketjussa biotuotannossa. Ja... No joo, kyllä. Mä näen, että maatalous on aika moneenkin asiaan ratkaisu tällä sektorilla. Ja ennen kuin mennään noihin teidän pyöräkuormaajiin, niin katsotaan vähän tässä siemeninta ja joo. Sitten kauhaleikkuriakin. No joo, tää on sellaista perusmaatalouslaitetta, että meillä on tuossa niinku heinäsiemen kylvölaitetta ja sitten on rehuleikkuri ja kauhaleikkuri, eli otetaan siilosta sitten eläinten ruokintaa, niin rehupaloja sitten tällä. Eli tämä vähän johtaa hyvin pitkälti juonensa tähän teidän alkuperäiseen maitotilatuotantoon. Kyllä joo, meillä on. Palvelee vähän niin kuin sitä omaakin. Joo, meillä on juuret on hyvin syvällä maataloudessa kyllä myöskin. Sehän on hyvä silloin voi sanoa, että vähän kokemuspohjassa tiedetään mitä tehdään. Kyllä. Sitten pyöräkuormaajia suunnassa sitten joka merkistä, mutta nyt on tämmöinen Herakles sitten teidän kautta niin uutena kaavassa. No joo, mitä vaikuttaa kohtuulliselta? No joo, me tässä tykästyttiin vähän tätä Heraklesia, että tämä on sellainen, vaikutti tosi hyvälle ja nyt kun tätä on vähän kokeiltu ja käytettykin, niin ollaan tosi tyytyväisiä. Et meillä on tässä esimerkiksi tässä kyseisessä H280-versiossa on Janmarin 4-sylinterin dieselmoottori ja lämmin ohjaamo siellä on tosi tehokas lämmityslaite tuolla. Ja tämä on sellaiseen niin kuin kiinteistöpuolelle, niin saadaan tosi monikäyttöinen laite ja myöskin maatiloille. Niin, sillä paali nousi siinä hyvin. Niin. Kyllä, joo. Ja tässä on tosi hyviä teknisiä ratkaisuja. Myös tuossa niin kuin tuohon hydrostaattisella ajolla on tuollainen, pystytään säätämään sitä herkkyyttä, että jos on jotain oikein tarkkaa hommaa, niin voidaan mennä hyvin pienillä nopeuksilla. Tällaisessa koneessa kuuluu, niin tietenkin hallintalaitteet on hyvinkin simppelit, helposti omaksuttavat, mutta kyllä siellä on ihan nykyaikaiset datanäytöt tai digitaalinäytöt ainakin on siellä piilossa. Että... Kyllä joo, ja joystickista löytyy kaikki ajosuunnanvaihtoon täällä ja lisähydrauliikat ja saadaan lukittua. Ja sitten meillä on tuolla tällainen multimediasoitinkin tuolla ylä, että sinne saadaan tulee peruutuskameranäyttö sinne, että ei tarvitse aina niskoja käännellä siellä, että pystyy sieltä katsoa myös taaksepäin. Onko tämä koko paketti nyt niin kuin tuolla lappuhinnalla? Joo. Nämä kaikki varustettu? Joo, tämä on nyt sellainen, että 32 500 sisältää veron, että pitäisi olla hyvin kilpailukykyinen. Kyllä on joo, mitä näitä on katseltu. Joo, ja sen lisäksi meillä on vielä 2 vuoden takuu tällä. Okei, että... eli luottoa löytyy laitteeseen. Ja... Kyllä. Sitten tässä katsoo, että teillä on tämä itse asiassa kolmipyöräinen, hyvinkin sanotaanko sympaattinen, jos tämmöisestä työkoneesta voi sellaista nimistä käyttää, mutta kolmipyöräinen, tämähän käy sitten vaikka purkutyön hommiin, jos ei muuta. No joo, tämä on otettiin sen takia, tämä on niin kuin pienkuormaajista voi sanoa, että pienemmästä päästä. Niin. Ja täällä on painoa vaan 500 kiloa, eli jokaisella riittää ajokortti ajattaa jarruttamaan peräkärryn kyytiä ja viedä vaikka mökille tai kiinteistökohteeseen tai työmaakohteeseen. Ja tämä sopii hyvin kapeastakin ovista sisälle ja voi käyttää tosiaan purkutyömailla tai saneerauskohteessa myöskin rakennuspuolella. Ja tietenkin maataloudessa niin vallan pistämätön vehe tällä. Joo, ja kyllähän tämä oikein mökkikoneellakin menisi hieman. Joo. Täällä on putkesta päätellä ihan rehdillä polttomoottorilla. No joo, tämä on bensaversio tämä. Tämä ja tosiaan hinta on tuo 9950 sisältäen veron, että sekin on
vallan kilpailukykyinen. Ja sitten meillä on nyt vielä porkkanana, niin näistä on tulossa myöskin täys sähköversio tässä. Toivotaan, että saadaan nyt tulevan talven aikana se, että sitä on tosi kovasti meiltä kyselty. Se on niinku sellainen mitä tuossa odotetaan nyt. Miten paljon te olette tätä Herakleseja tänne Suomeen saanut tähän mennessä sitten saattaa? No itse asiassa tämä iso kone on nyt ensimmäinen, mitä tuotiin näytille tähän, mutta näitä pienempiä nyt on jo muutama käytössä ja ihan hyvää palautetta tullut asiakkaalta. Siinä näissä molemmissa niin näyttäisi vähän kuin speksit ja hinta kohtaavaa ja käyttötarkoitus. Huomaa, että on tietysti vähän niin kuin sanotaan teidänkin oma maatila, niin vähän sitä silmää, että millä kannattaa lähteä. Varmaan löytyy valmistajalta iso repertuori kaikkeen. On, joo. Joo, ja yksi mikä on merkittävä asia Heraklesin kanssa on tosiaan, että meillä on Heraklesilla on Ruotsissa, tuossa Tukholmassa on niin kuin päävaraosavarasto. Eli se on piettiin tosi tärkeänä, että myöskin me vastataan siitä, että me ei vaan pelkästään myydä konetta, vaan myös se jälkihoito, eli huoltotarvikkeet, varaosat täytyy löytyä. Että, joo, no se että on niistä aika oleellinen, jos näiden kanssa meinaa. Kyllä, joo. Maitotilasto on kyse, niin teillä löytyy sitten tätä karjapuolen. No joo, tässä on tällaista muuta tuotetta. Niin. Joo. Meillä on tosiaan, tämä on norjalaisten patentoima uusi ruokintapöytä ratkaisu sitten karjatilalle, eli se on sitten ihan meidän sitä ydinosaamista tämä homma kanssa. Että Eli kaikkea löytyy. No mistäs näitä nyt sitten, kun lähdetään teidän kanssa kauppoja hieromaan, niin mistäs näitä nyt sitten saa? No joo, Joutsassa meidän tila on ja www.maatilankone.fi, niin sieltä tosiaan saa yhteystiedot löytyy ja sähköpostit, että saadaan meidän käyttöön. Joo, siinä näkyy, miten tuo ruokintapöytä nousee, niin saadaan rehut tuonne sisälle. Eli kaikki löytyy ja sitten lauantaina, kun tänne vielä tulee, niin pihaltahan löytyy sitten lisää koneita. Joo, meillä on aika isoja nuo multaamet, niin kaikkia tänne sisälle tuotui. Meillä on tuossa ulkopuolella on sitten lisää tuotteita lietemultaan sektorilta. Hyvä, me toivotaan teille hyviä messuja ja tosiaan näiden tuotteiden kanssa on varmasti helppo jatkaa kaupantekoa. Tuotteet on kunnossa ja palvelu pelaa, eikö näin? Joo, kyllä, siihen pyritään. Kiitoksia. No, kiitoksia. Kiitoksia. Ja täältä näyttelystähän löytyi myös oikeita rekkamiehiä. Tässä on Mikael Manfortis for Scanialta. Morjens, sä oot ottanut juniori mukaan. Näin on, kuule, mikä olisi parempi tapa viettää syyslomapäivää, kun lähtee messuttamaan. Ja pojan kanssa lähdettiin messuja kiertämään, että koneet kiinnostaa. Mikäs täällä on ollut jo jotain semmosia tyrkkyjä, mikä ei ole mukaan lähtenyt vielä mitään? Ei ole mukaan lähtenyt, paljastettakoon nyt tämmöisen niin pienenä salaisuutena näin meidän kesken, että mun intohimohan on traktori. Ja niitä on kuulkaas nyt kierretty täällä ja istuttu jokaisessa. Ja tosi aktiivista kauppamiestä on ollut, että olisi kyllä niin jokainen lähtenyt tarjousta tekemään, mutta niin vielä on niin ote pitänyt, ei ole ihan vielä lähtenyt. Onko teillä hehtaareja sitten, mihin niitä traktoreita voisi sitten sovita? No siinäpä se just on, kun ei joo. Okei. Mutta sähän on näitä vaihtoehtoja käyttövoimien erikoismies Scanialla, niin onko täällä tullut vastaan jo sen tyyppistä kampetta vai vieläkö täällä diisseli puhuu? No kyllä tietysti työkonepuoli menee vähän eri latuja siinä kohtaa. Tietysti se konsepti on ihan eri, mutta se mikä pisti silmään, niin tuossa oli yhdellä valmistajalla tuommoinen kaasun metaanikäyttöinen traktori, että se kyllä nosti kulmakarvat ylös. Eli tulossa on sillekin puolelle? Ihan selvästi. Ja sitten niin pienempää kokoluokkaa yksin valmistaja esitteli sähkökäyttöisen traktorin. Että en tiedä, onko täällä messulla nähtävillä, mutta mitä nyt on uutisoitu ja seurannut. Itse kun olette vähän mettäkoneita katsellut, niin vihreät jontikat ja siellä näytti olevan uusi 6M näille, niin sehän oli se mulle havaittu uusi traktori. Täällä toki täällä on paljon muutakin. Kysytään vähän joo. Danielilta, mitä sä oot nähnyt? Mikä sulle on ollut kovin juttu täällä? Varmaan Valtra. Valtra on ykkösmerkki. Eli se on niinku se, mikä puhuttelee niinku nuorta joo. miestä. Niin. No sitten ei muuta kuin tästä näin, niin iskän lompakolle vai? Niin mennäänkö? Jo. Jos kauppamiehet on aktiivisia, niin kyllä. Sitä ei tiedä, kun kotona yllätetään, mutta ihan eri syistä. Kyllä me varmaan katsoista joku sulle vähän peltotilkkuukin vuokraa, jos ei myy, niin saadaan. Kyllä. Ei mitään, jatkaakaan messuja. No niin, näin kiitos. Tehdään. Moi moi. Ja kotimainen Kesla on todellinen metsäteknologian moniottelija ja Pasi, Keslalla on vahvat juuret suomalaismetsässä, mutta on ne sitten tuolla urakointi- ja isäntälinjan puolellakin. Kyllä, kyllä. Eli Keslan juurethan on Patun
maatalous- ja metsävehkeet, ja on tässä itsekin tullut lapsuudessa aikoinaan Patun kivitalikkoon kiviä kerättyä. Löytyykö vielä talikko? Löytyy. Tuolla se Keski-Suomessa kasvaa Horsmaa konehallin takana, ja siellä saattaa olla muuten Patun rekikin, mutta sitä mä en ole vielä tarkistanut, löytyykö Patun tarrat. Oletko kysynyt teillä firmalla, että onko siellä vielä takuuvoimaiset? No täytyy, sitä ei rekisteröity, niin se voi olla, että ei ole enää. Mutta Keslahan pitää tunnetusti huolen asiakkaiden tuotteista ihan oikeasti aika pitkään. Kyllä se on se juttu ja se mikä meillä todella toimii, niin on tekninen tuki ja varaosapalvelu ja siitä tulee paljon hyvää palautetta asiakkailta. Ja sitten nämä isäntälinjan tuotteet, niin näähän valmistetaan Kesälahdella alusta loppu. Kyllä. Meillä on 3 tehdasta ja Kesälahdella tehdään traktorivarusteet, nosturit, kärryt ja sitten me tehdään harvesteripäät siellä myös. Ja nyt kun ollaan maatalouskonemessuilla, niin tänne ei ole tuotu puutavara-autonostureita eikä isoja harvesteripäitä, vaan tietenkin keskitytään näihin isäntälinjan kamppeeseen. Niin teillä on jotain aivan uutta täällä. Mennään vähän lähemmäs. Mennään lähemmäksi ihmettä. Vähän vilkaisee. Joo. Eli täällä on ensi lanseerauksessa ihan uusi perävaunu. Kyllä, eli meillä on 3 liiketoimintaa ja jokaisesta liiketoiminnasta pukkaa uusia tuotteita säännöllisesti. Ja tässä on viimeisin uutuus tällä kertaa sieltä traktorivarusteista. Ja tässä on uusi ammattiurakointiin suunniteltu 16 tonnin nettopainolta oleva metsäperävaunu. Ja tämä on todella kova uutuus ja asiakkaiden toivoma uutuus. Ja nämä rupeaa olemaan nämä muuten traktoriperäkärryt, niin nämä ei ole enää mitään pikkuhärpäkkeitä, vaan nämä on ihan oikeasti järeitä ja teknologisesti ihan huipputuotteita. Kyllä. Ja tämä on todella järeä ja aidosti 16 tonnin nettopainolta oleva kärry ja markkinoiden järein traktorivetoinen kärry. Kärryjä tällä, päämarkkinoita tällä on Pohjoismaat ja Saksa ja Ranska ja Belgia, minne tätä on toivottu hyvin paljon. Ja toki löytyy varmaan Suomestakin joku määrä asiakkaita, jotka näin järeitä kärryjä tarvitsee. Kyllä toivoo ja paras kommentti oli tuossa eräältä metsäkonevalmistajalta, että nyt on aidosti ihan ajokoneenkin kanssa kilpaileva traktorivarustekärry. Se tuntuu jo hyvälle. Että sulla on metsäkonetausta, niin tiedät kyllä, mistä puhuu. Näin se on. Ja tosiaan sitten kuulin tuossa huhua, että olitte tätä, niin Hakalan Tomminkin kanssa koneviesti on ilmeisesti vähän testaillut, niin kyllä. Mennyt hyvin. Hyvin on mennyt ja koneviestissä tulee olemaan laaja artikkeli tästä kärrystä ja testistä ja Tommin kommentit saatte lukea sitten koneviestistä. Eli tosiaan taas ihan uutta ja onko sitten niin tuotekehitysputke, niin kuin totesit, on koko ajan tulee kaikilla teidän toimilinjoilla uutuuksia, niin tämä isäntälinjan puoli, niin se kehitys on tälläkin puolella loputonta. Se on loputonta ja koko ajan pitää kehittää tuottavampaa ja kestävämpää tuotetta. Ja se, mikä meillä on hienoa, että me saadaan paljon asiakkailta palautetta, eli mitä asiakkaat kaipaa ja kehitys kehittyy. Kuinka paljon tänä päivänä, kun maailma on muuttunut globaaliksi, niin aina puhutaan, että on kotimainen valmistaa, mutta paljonko se painaa vaakakupissa, kun tuolla isännät tekee investointipäätöksiä? No kyllä se Suomessa painaa ja on hienoa, että se painaa. Että me ollaan itse asiassa aika ainutlaatuinen yritys. Meidän tuotteiden kotimaisuusaste oli 90%, eli se on jäätävä puunkorjuulaite valmistuksessa. Ja sitten tietenkin siinä isänmaalliset arvot ja kansantaloudelliset, mutta sitten kumminkin business on business ja siinä pitää yrittää kaikkia pysyä hengissä ja pärjätä, niin eikö se kotimaisuus ehkä ole vähän merkki siitäkin, että ne kaikissa tärkeimmät jälkimarkkinointipalvelut saattaa toimia? Kyllä, ehdottomasti. Ja me ollaan pohjoiskarjalainen yritys. Meillä on 3 tehdasta Pohjois-Karjalassa. Me pidetään kovasti Itä-Suomen lippua ylhäällä ja taistellaan kaiken maailman rakennemuutoksia vastaan. Ja kyllä kotimaisuus ja Suomi on kova juttu myös kansainvälisesti, että Suomihan on hyvin tunnettu puunkorjuutuotteiden ja koneiden valmistajana, että yhtään ei hävetä mainita, että Made in Finland tuolla kansainvälisesti. Sitä puunkorjuuvalmistusta olisi vaikea hävetä, kun me ollaan ihan oikeasti maailman iso ja maailman suurin siinä. Niin kyllä, näin se on. Kukaan lyö nyt paremmaksi vielä. Ei me kyllä laiteta päätä puskaa suomalaisena puunkorjuupuolella. Mitä sitten, täällä on ensimmäinen päivä meneillään tätä Stadin messua, niin millä mielillä on, niin teidän kulmilta tänne lähdetty? No erittäin hyvällä mielellä, että täällähän on lato täynnä vehkeitä ja populaa on paljon ja mikä hienointa, niin me ollaan täällä paalupaikalla, paraatipaikalla, niin meidän Suomen jakelija, eli Akko Suomen standilla ja fiilikset on todella hienot täällä messuilla ja heti 3 tunnin jälkeen. Ja heti täällä ekan päivän aamu, niin täällä on
itselläkin tullut vastaan puolituttua ja tuttua aivan ympäri Suomea, että vaikka ollaan Helsingissä täällä ison kirkon vieressä, niin tänne on lähdetty heti torstainakin niin kuin kauempaakin. Kyllä. Niinhän ne sanoo tuolta nuo isänät, jotka tänne on tullut, että ne on joutunut tänne Syrjäkylällekin tulemaan, mutta kiittävät kovasti, että hyvät messut kannatti tulla. On, ja kun messu on ohi, niin tuosta pääsee junalla tai autolla se kätevästi takaisin maakuntaan ja töihin. Kyllä, kyllä. Moottoritiet vievät takaisin kotiin ja junat ja mikä lienee. Mutta tämä oli mukava kuulla Keslan näin positiivisia uutisia ja tämä on niin mielenkiintoinen tämä uusi kärrypaketti, ja otetaan tuosta. Aappo taitaa teillä teknisesti tietää vielä enemmän kuin herra toimitusjohtaja kyllä, tästä, kyllä. Niin jatketaan hänen kanssa keskustelua. Annetaan tilaa ammattilaiselle, niin otetaan Aappo seuraavaksi lauteelle. Hyvä, kiitos Pasi. Kiitos. Ja tosiaan tämä uusi Keslan kärryratkaisu, niin tämä on saanut muuten täällä jo maatalouskonemessuilla niin uutuustuote 2024 kunniamaininnan, niin heti ensimmäisenä tunteena alkaa tulla tällaista globaalia arvostusta. Joo, kyllä voi hyvillä mieli olla, että osallistuttiin tosiaan tähän maatalouskonemessujen uutuustuotekilpailuun ja siellä kovassa kahinassa kilpailussa niin saatiin tämä kunniamaininta, niin ollaan kyllä tyytyväisiä tästä. Kuinka sitten, sulla on tästä niin kuin Pasin kanssa todettiin, niin teknisesti niin valtava tieto, niin otetaan sellainen perusesittely, niin mitä kaikkea tässä on sellaista, mitä pitää ehdottomasti mainita? Joo, eli tosiaan tässä meillä on täysin uusi Kesla 165 metsäperävaunu 16 tonnin nettokantavuudella. Ja tämä on nyt tässä traktorin metsäperävaunumaailmassa jotakin täysin uutta. Eli tähän kuormatilaan oikeasti voit lastata sen 16 tonnin kuorman. Ja se on jatkettava täältä perästä, että siinä saa sitten pitempää tukkia tai kahta nippua tai kuinka ajaa. Joo, eli tässä on paljon sellaisia hienoja ominaisuuksia tuon järeän kantavuuden lisäksi, eli kuormatila äärimmäisen hienosti muokattavissa, niin kuin tuossa kysyitkin, niin rungon jatke hydraulisesti siirrettävä, voit tuolta traktorin hytistä käsin siirtää rungon jatketta haluamaasi asentoon ja pidentää kuormatilaa. Samoin traktorin hytistä käsin ajettavissa hydraulinen etusermi, eli saat tasata etusermin paikan mieleiseksesi. Ja lisäksi tuossa kuormatilassa niin levitettävät pankot, tolpat, eli tällä hetkellä tuo kuormatila on levitetty, mutta sen voi myös kaventaa tuohon niin sanottuun maantiekuljetusasentoon. Levitettynä kuormatila 5 neliömetriä sermipinta-ala ja sitten supussa 4 neliömetriä. Eli tosiaan puuta mahtuu kyytiin, ja kun sanot, että tämä 16 tonninen hyötykuorma on niin kuin ihan uutta traktoripuolella, niin minkä kokoinen oli aiemmin Keslan isoin tukkikärry? Eli aikaisemmin oltiin siinä 14 tonnissa, ja nyt ollaan napsun verran kovempaan suuntaan viety tätä, että kun vaatimukset kasvaa koko ajan tuolla, että pitäisi enemmän saada kuljetettua. Niin. Ja sitten kun 16 tonnia pitää lapata puuta kyytiin, niin se ei onnistu ihan niin kuin käsin, vaikka olisi kuinka väkevä tukkimies. Niin, tämä nosturipaketti, onko tämä tähän suunniteltu, modifioitu? Joo, eli tässä on jo muutaman vuoden markkinoilla ollut Keslan 326T nosturi, äärimmäisen hyvän vastaanoton saanut nosturi, väkivahva nosturi rajulla ulottumalla, niin on äärimmäisen kova pari tämän vaunupaketin kylkeen. Eli siinä on kokonaisuus sellainen, että puuta liikkuu, että niin kuin tuo Pasi tuossa totesi aiemmin, että se rupeaa olemaan jo kunnon kuormatraktoreillekin, niin ruvetaan menee vähän samoilla askelmerkeillä. Näin se on, vahvasti samoilla askelmerkeillä, ja esimerkiksi kun mainitsit tuon kuormatraktorin, niin tässähän nyt on tuolla metsäkoneen maailmasta tuttu levyrunkomainen tuo runkorakenne, runkoratkaisu, eli mikä on osaltaan myös uutta tähän traktorin metsäperävaunumaailmaan, ja muun muassa tuonne rungon sisään on nyt sitten piiloteltu kaikki hydrauliikkakomponentit, eli ne on siellä nätisti piilossa. Tässä oma hydrauliikkayksikkö, mistä saadaan teho tähän pakettiin, niin se on piiloteltu tuonne kotelorungon sisään. Ja sitten näkyy, että tuossa on kumminkin tehty huoltoluukku ja muuta, että sä pääset ylhäältä alhaalta sinne käsiksi, jos on pakko. Juuri näin. Huoltoluukkuja lisätty tuohon, että mikäli ainahan huollon tarvetta on, niin ne on sitten siellä helposti saatavilla. Kuinka sitten tämä uusi paketti, niin koska tämän asiakastoimitukset alkaa? Eli asiakastoimitukset alkaa ensi vuoden alkupuolella, sinne Q1. Nyt on ensi esittely täällä maatalouskonemessuilla. Ja
ennakkokaupankäynti alkanut. Virallisesti kaupankäynti alkaa 1.12. Joo, eli tosiaan nyt joululahjaksi voi ruveta tilaa vähän järeempää mettäkärryä. Näinpä, juuri näin. Hyvä, kiitos Aapponen. Kiitos. Tämä oli mielenkiintoinen esittely täysin uudessa tuotteesta. Ja täällä Keslan osastolla taitaa olla legendaarinen Metsämani, niin käydään katsoa, mitä Metsämanille kuuluu. Joo, hänellähän on Keslan paketteja myös Entudesta, niin käykää kyselemässä miettiä, että miltä se Kesla on tuntunut. Mä luen kommenttia, tulee siltä suunnalta. Kiitos Aapponen. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ja täällä Keslan osastolla niin uuden kärryn pankkoon nojailee Juvosen Timo ja kaikki tuntee Metsämanin, niin mistä? Niin Metsäman ei tunne kettä. Niin, no mekin tutustuttiin äsken, että joo, videon kautta. Mä oon ollut toisella puolella ruutua, että ruudun takaa, niin kuin Lauri sanoo. Joo, niin. Tosiinkin minähän on tubettaja nyt. Oikeastaan voisi sanoa, että pientoimisesti nyt sitten. Muutaman vuoden ollut. Mistä sulla lähti tuo tubettaminen, koska sä et ole enää ilmiö, vaan sä oot niin kuin pysyvä tubemies? No se on se vähän vahingossa se lähti. Mulla oli semmonen pikkunen Kelfrin kaivuria yli ostamassa. Silloin ei löytynyt yhtään videoa, että minkälainen kone se on tubesta. Nämä pari videoa otin siitä, jotta saadaan vaikka jos joku toinenkin on ostamassa sitä konetta, semmoista konetta, niin vaikka käyttäjäkokemuksia vaihella. Eli siitä se lähti. Ihan tarpeeseen lähdettiin tekemään videoa, ettei humpuukia. No niin, no se on ja tarkoitus, että minä sen pari videoa siitä tien. Montako olet tehnyt? Kyllä tämä reilu 6000 on. Joo. Montako vuotta siitä on, kun se ekan kaivurivideo on tehty? Se oli 13-14, jotta kyllä se nyt 10 vuotta vähän reilun täytti tuo kanava. Siinä on nykyisistä tubetähdistä, niin moni ei ollut vielä melkein syntynytkään, kun sä oot jo tubettanut. Joo. Niin se on oikeastaan varmaan ensimmäisiä sillä tavalla aikuistubettajia oli siihen aikaan. Joo. Nythän niitä on tullut enempi, mutta sillä oli tavallaan niin kuin sinne kärkikahinoihin piesin mukkoja. Joo. Ja sitten tuo kumminkin, niin sulla on siinä tullut vähän konetta ja laitetta ja päivittäiseenkin käyttöä. Ne on tavallaan tullut tämän tubetuksen ympäriltä melkein syntynyt. No niin, tietyllä tavalla se on. Toki se on, en nyt ihan voi sanoa, että kontentinkaan, vaan ihan oman mielenkiinnon ja sitten sillä tavalla oman mielenkiinnon ja sitten tarpeenkin mukaan niitä koneita tullut. Ja Ylä-Savossa siellä touhutaan ja kumminkin siinä on maatilahommaa ja mettäpuolta ja muuta ollut varmaan aina sitten. No meillä oli, no lehmät lähti 99. Sillä on ihan nyt karjatallotta aikaa, mutta nykyään sitä on niin kuin mehtätilaa. Joo. Pelkästään. Ja tuossa just Keslan kaverit sanoikin, että sulla on tietenkin, kun ollaan Savonmaalla, niin pitää olla kotimaiset vehkeet, niin sulla on Keslaa siellä mettätilahommissa. Joo. Kesla on ollut jo useamman vuon nyt Kesla. Ei ihan näin järreä kuin tämä, mutta Kesla kuitenkin, Keslan kärry ja nosturi. Ja sitten on tuo Patun sykeprosessori, eli nykyinen Keslahan se on se Patun sykeprosessori. Ja nyt kun ollaan täällä Keslan osastolla ja noin myyjät on niin kaukana, ne ei kuule, eikä tätäkään varmaan kukaan kato, niin uskaltaa kysyä, niin onko se toiminut? On kyllä tosi hyvin kyllä toiminut. Ei kärrissä ei ole ollut mitään. Yhden letkun on katkaisu, mutta se oli omaa typeryys. Tuossa mehtä kuormaimesta katkesi. Mutta pelaa. Samoin oli prosessorikin, se oli 10 vuotta ollut edellisellä omistajalla Rauniolla. Minä vaan ostin sen pois ja letkut kiinni ja ei kun tekemään puita. Mitä nyt lähitulevaisuuden, niin onko tulos Metsämanilla, niin mielenkiintoista kalustoa esittelyä? No tällä hetkellä on semmoinen, enkä varmaan voin sanoa, semmoinen Brutuksen iso halakasukone on testissä videota vaan. Just tuli viime viikolla. Joo. Ja sitten itsellä tietysti alkaa kohta nuo savotat, minä olen vähän niitä mehkiä kierrellyt sillä silmällä, että pitää niitä harvennuksia ruveta tekemään. Joo, että siellä on ihan talvisavotat tulossa. Joo. Varmaan tuossa marras-joulukuussa ehkä. Keslalle riittää töitä, ihan oikeitakin töitä. Joo, kyllä niitä on. Kyllä se oikeastaan, mullahan on myös Valtran raktori, niin kyllä se Valtran perässä tuo mehtäkärri, niin oikeastaan koko ajan. Joo. Toisilla raktorilla sitten niin kuin aurauksia tehdään ja muuta. Tää hetkinen, mulla on 4 raktoria, on yksin lukki. Niin, että siinä riittää kalusta. Niin. Kuinkas tuo tubettaminen ja savolaisuus, millä lailla ne niin kuin nivoutuu yhteen? Mitä niissä on sama? Mä en tiedä, varmaan se on. Itellä ehkä on tietyllä tavalla läpilyönnä tuo, kun minä tätä Savon murretta viennän, niin joku, minäkään sitä itse tajunnut aikaisemmin, mutta sitten joku siitä vinkkasi, jotta on se mukava kuunnella tuo sinun Savon murri, ja niinhän se on. Joo. Niin varmaan se oli, niin kuin, joka toimii tässä tubetuksessakin tämä Savon muu. Paikallisuus ja perinteet. Ja niin, ja se on aika monet, niin kuin varmaan tielläkin näyttelyssä, semmoiset
kun tuossa jo äsken jututin semmoista, joka on Helsinkiin muuttanut Kajaanista joskus aikoinaan, niin semmoiset, jotka on, joilla on joku kytkös maaseuvulle, niin semmoiset haluaa katsoa maaseuvun, nykymaaseuvun elämä. Niin se on aitoa touhua. Niin no se on semmoista, ja mullakin kamera on aina mukana, on mitä tien, niin mitä tapahtuu, niin se jäpi semmoisena naolle. Ja täältä maatalouskonenäyttelystäkin, niin metsämani vetää sitten, niin tulee tupeen tavara. No kyllä varmaan jotakin, jos vaan kerkiä, niin kuvailen tuossa. Joo. Mutta on hienoa, että niin Savosta on otettu tuo koko YouTube haltuun. Mm. On asiallisia videoita. Niin onhan siellä. Lisää vaan. Joo. On siellä monta meitä tupettiin ja Koneenmaan on siinä Nuapurissa ja Pirjo Hannele, sitten HP Pajamies. Ja se on, minä sanoin, että onkohan täällä tuossa Pohjavesessä jotakin, kun on tuota noin paljon tupettiin. Se täytyy on olla siinä. Niin se on. Oh, ja siinä suorassa savolaisuuden. Niin. Sieltä se löytyy. Niin. Eli voi sanoa, että se on teidän kulmilla ilmeisesti keksitty koko tupetus sitten. No, päätetään näin. Niin no varmaankin. Joo, te olette sen keksinyt. Niin amerikkalaiset sitten kopioi sitä piilaaksossa. Niin. Mutta ei ole näkynyt rojalttia vielä, että pistäköhän tulemaan. Kyllä se tulee sieltä. Niin. Että tähän osoitteeseen. Niin. Eikö, niin. Kiitos Timo, joo. Ei muuta yes. Kuin tupetusta. No niin, hyvä. Messupäin. Ja Lintukankaan Eero on tänne päräyttänyt. Lopsahti. Tuli Tiitistä. Joo, hieno näyttely. Minkä monen kesä oli maanviljelypuolella? Maanviljelypuolella voi sanoa, että kaksijakone. Eli? No, sanotaan, että ne on kuivamman orava. Hengissä ollaan, mutta juhlia ei pidetä. Just, mutta kumminkin maanviljely jatkuu. Perinteet on pitkät. Joo, omalta osaltahan. Mä oon puhuvapää, että poika hoitaa viljelyä. Joo. Ja sitten teillä on tietenkin projektina niin riisupeto, mikä vallottaa Suomea ja maailmaa. Joo, niin, sielläkin on uutta tullut taas. Joo, meillä tulee toinen päivä marraskuuta, eli pari viikon päästä siinä on Iitissä. Työnäytös tulee enempikin esittele panijoita, että tervetuloa, ketä niin asia kiinnostaa. Eli siellä sitten pääsee risupetoon. Joo. Ja paljon muuta, mitä kuuntelin tuossa teidän kavereita, niin sinne tulee ihan oikeasti osastoakin, melkein niin kuin tänne stadin messulle. No ei nyt ihan tälle päin. Mutta että hyvä yritys noin paikallisin voimin. Oh, siitä tulee ihan huippujuttu, niin ei mitään, niin laittakaa risupetoon maailmalle. Joo. Tee vähän investointia traktoripuoleen. Tervetuloa. Näin. Ja kun pitää saada kone- ja kuljetuskalustoa myytyä, niin silloin kannattaa ja pitää ottaa kenttäseppiin yhteyttä, vai mitä Joona? Kyllä. Te olette erikoistunut niin kaluston myyntiin. Joo. Meille käy maanrakennuskoneet, metsäkoneet, kuljetuskalusto ja maatalouskoneet ja kaikki lisälaitteet ja halvemmatkin. Ja jotkut semmoisetkin, mitä jotkut ajattelee, että näillä ei ole enää arvoa, niin me mielellään kyllä välitetään eteenpäin, kun niillekin monesti löytyy hyvinkin aktiivisia ja potentiaalisia ostajia. Ja sullakin on vahva tausta tuolta konepuolelta muuta, niin ja tätä välityskauppaa, niin te olette kohta puoli vuosikymmentä jo tehnyt. Joo, on tehty ja asiakkaat kyllä ottanut erittäin hyvin vastaan. Ja varmaan senkin takia osittain, kun meillä on niin käytännössä oltu näissä samoissa hommissa, mitä meidän asiakkaatkin tekee. Ja sitten sun lisäksi, niin teillä on useampi siinä aktiivinen myyjä. Joo, meillä on se metsäkoneen myyjä, joka on metsäkoneen urakoitsija, tekee meille sivuhommina metsäkoneen myyntiä. Ja sitten on vanha kuljetusyrittäjä, tekee meille ulkomaan myyntiä. Ja sitten on vielä tämmöinen kiinteistönhoitoalan yrittäjä, mikä on niin kuin yleismyyjänä, että se myy mitään vaan. Eli kaikki on niin kuin oman alansa ammattilaisia siinä ammatissansakin ja sitten myyntihomma tullut. Joo. Siihen. Niin siinä asiakkaat sitten saa varmaan niin kuin osaavaa palvelua. Just näin. Kuinkas viime ajat, niin minkämoista on ollut kaupanteko? Onko asiakkaat kalustosta halunnut päästä eroon ja myynyt pois? No oikeastaan nyt on semmoinen aika, että meillä on oikeastaan kulta-aika, koska nyt tulee paljon kalustoa myyntiin, mikä tarkoittaa sitä, että me saadaan paljon myytyäkin niitä. Eli oikeastaan parhaiten on nyt käynyt kauppa, mitä on kenttäseppien aikana käynyt koskaan. Että tosi hyvin on kyllä mennyt. Joo, eli tosiaan, ja sitten teille kannattaa ottaa vaan yhteyttä, että jos sulla on traktori tai asiakkaalla traktori tai mettäkone tai mikä tahansa, niin teillä on sitten kanavat, että se löytää hyvä hinta sen kodin. Kyllä, just. Mä yleensä käyn vielä paikan päällä. Itse katsoa tai sitten Jaakko käy monesti katsonut metsäkoneet. Ja sitten tosiaan, kun meillä on se markkina-alueena koko maailma, niin se on aika paljon parempi kuin mitä jos asiakas itse laittaa vaikka nettikoneessa sen myyntiin. Joo. Meidän kautta se löytää niin paljon isomman asiakaskunnan. Ja toki sitten joskus löytyy onnellinen ostaja Suomestakin. Kyllä, se yleensä se löytyy enemmän Suomesta kuin ulkomailta, mutta ulkomaan kauppa on kuitenkin hyvin merkittävä. Ja sitten tosiaan on kyse lisälaitteita, mitä tahansa käytettyä, niin kannattaa olla yhteydessä, jos haluaa päästä eroon.
muuttaa ne rahaksi ja sitten teitä kumminkin saa uusiakin lisälaitteita. Kyllä, just näin. Ja lisälaitekauppa on, niin kuin meille kanssa tosi tärkeä, että niitä meiltä tosi paljon kysytään. Ja myöskin semmoisia tulee paljon, että onko sulla tiedossa tämmöistä koneita, että mitä meillä jo listaa oli. Ja mä monesti tiedänkin semmoisen koneen, että kun mä oon nähnyt jossakin jonkun maanrakennusliikkeen takapihalla tai jossakin. Ja uudet lisälaitteet, niin ne on aika paljon maanrakennuspuolta ja sitten on tullut energiapuukouraa ja muuta sinne. Joo, tuo energiapuukoura on nyt meille niin kuin semmoinen, mitä koitetaan tuota bisoiden kouraa niin kuin oikeasti myyä täällä Suomessa. Että kun se on tosi hyvä koura, mutta se on suomalaisille tuntematon. Joo, mutta tosiaan kenttäsepiltä niin kaluston välityskauppaa ja sitten uusiakin tarvikkeita ja lisälaitteita. Ne ei muuta kuin Joonaa kumppaneihin yhteyttä. Kyllä, juuri näin. Ja täällä maatalouskonenäyttelyssähän on paljon uutuuksia, traktoreita ja ties mitä koneita, mutta myös laakeripuolelta löytyy uutta ja sehän on tärkeää, vai mitä Juha? Kyllä, kyllä, joo. Aina pitää yrittää vähän viedä alaa eteenpäin. Sulla on tullut nyt täysin uutena tämmönen laakeri, mikä on nyt sitten oikeastaan otetaan vertailukappale täältä, niin Tina Pronssisesta niin on saatu nyt teräskehto siihen. Kerros vähän nyt uutuudesta, että mihin sitä käytetään ja mikä siinä on etu? Joo, eli Tina Pronssi laakeri noilla rasvareijillä tuli reilu 30 vuotta sitten markkinoille allekirjoittaneen toimesta. Sitä alettiin Suomessa kauppaamaan. Se on se tänä päivänä käytetyin laakeri esimerkiksi metsäpuolella ja noin poispäin. Siinä on hyvät ominaisuudet ja näin poispäin. Mutta nykypäivän raaka-ainekustannuksia tietysti se on melko kallis laakeri ja sitä on nyt ajettu takaa, että saataisiin vähän edullisempi vaihtoehto, mutta kuitenkin yhtä hyvillä kuormitusominaisuuksilla. Ja tässä on nyt kehitetty sitten niin sanottu B-metal laakeri, eli siinä on teräsrunko ja sitten Tina Pronssi ja tuo liukupinta, joka toimii sitten vastaavasti kuin tuo pronssilaakeri. Ja näillä nyt sitten saadaan sitä kustannushyötyä ja sitten ehkä monelle, jos miettii, niin ei tarvitse sitten tätä rakenteista niin sanotusti maksaa, niin sulla on sitten kompakti paketti. No se on joo. Totta kai tavoitteena on, että siinä saadaan melkoisia kustannussäästöjä, että se on niin kuin se koko homman juju ja näin poispäin. Puhutaan luokkaa 30% edullisemmasta laakerista, kuitenkaan sitten tosiaan niitä ominaisuuksia kauheasti menettämättä. Ja jos sä oot tämänkin tuonut 30 vuotta sitten markkinoille, niin nyt on sitten taas tuote, mitä ei ole muilla vai? No se on se Juhan tavoite juttu. Aina, että pitää olla pikkusen edellä kuin muut, että helppohan sitä matkia perässä sitten, mutta tämä on tosiaan juuri vastikään kehitetty ja näin poispäin, että sitä ei varmaan muualta vielä löydy. Ja näitä saa sitten sulta tietenkin tuosta Laubanin kautta, niin joko yksittäin tai sitten tietenkin mielellään isoina sarjoina. No niin, no näin, no, mutta kaikkia tarpeita palvellaan, että ei yksittäiskappaleita myöskin, jos tarve on pieni, ei se ole mikään ongelma, mutta totta kai. Mitä enemmän, se parempi. Ja kerrotaan vielä sanoa tuolla metsäkoneella, niin mihin kohtaa tämä nyt sitten koneessa laitetaan, mihin tämä palvelee? Tässä on varmaan mun lisäksi joku muukin, kuka ei tiedä välttämättä. Niin, no sanotaan, että jos on tämä perinteinen metsäkone tai tämmöinen, niin siellähän on puomistossa, joka paikassa on liukulaakereita käytössä, harvesteri päässä, sitten on, ihan kourissa käytetään myöskin ja näin poispäin. Se on läpikotasi on tänä päivänä sanotaan pronssilaakeri käytössä suurin piirtein metsäkonepuolella ja siinä on se suurin niin kuin, kohderyhmä myös tälle uudelle laakerille. Eli nyt sitten viestiä sinne metsäkonetehtaiden ja muiden varustelijoiden suuntaan, että täältä niitä, Juhalta niitä saa. Että me lähdetään nyt jatkamaan seuraavalle osastolle. Tässä oli laakerikuulumiset tälle näyttelylle. Hienoa, kiitoksia. Kiitos. Siinä nähtiin vähän laakerikulmusia. Nyt mennään katsomaan nimittäin tuoretta Rallin F-Cupin mestaria. Ja sehän on täällä Vehon osastolla löytyy Tikamäki Tom. Morjesta. Onnea kuule. Nyt kiitoksia. On aika kova luokka tässä. Niin kuin maailmanmestareita nähty maailman, mutta F-Cupin voittajia on vähemmän. Niitä on vähemmän, joo. Yleisessä varsinkin. Mutta ehkä meidän ei tarvi siitä nyt puhua sen enempää, vaan nyt puhutaan Unimokista. Ja näitä nähdään melko harvoin, sanotaanko tämmöisessä messuosastolla Suomessa. Niin mikäs Unimoki sulla on nyt tässä sitten käsillä? Tää U535, eli 7,7 litrasel 354 heppasel moottorilla varustettu niin sanottu EU-traktori. Eli tämä menee ihan traktoriosastolle? Kyllä, kyllä. Tähän vaatii tosi sen C-kortin, kun tämä kulkee 90. Eli siellä on taas kerran tuolla ajoneuvo
luokituksessa tämmöisiä erikoisuuksia? Joo, ja... joo, se on semmoinen, että Unimokki saa niin kuin tehaspeksissä eri nopeusluokituksia pystyy tilaamaan. Että, ja tota, tosiaan, jos se traktoriksi haluaa, niin silloin se on turvakaari. Se on sen, muun muassa semmoinen pakollinen varuste, että saa sen kokkitodistuksen. Tähän on laitettu vähän kolmikaatokippiäkin päälle. Tässä on, joo, tässä on Wernerin apurunko, tämmöinen järeä apurunko. Ja tota, johtuen hyvin paljon myös siitä, että siinä on 6 tonnin nostava takanostolaite. Ja siinä on mekaaninen voimanotto taakse 540/1000 kierrosta minuutissa säädettävä. Samoin on mekaaninen voimanotto tuonne eteen. Tätähän nähdään paljon näitä Unimokkeja itse asiassa kuntasektorilla varmaankin suurin osa asiakkaista, mutta mihin kaikkea tätä nyt sitten, kun me ollaan maatalouskonenäyttelyssä, niin esimerkiksi tällä puolella voisi ajatella. Tiehoitopuolihan on tietenkin se ykkösjuttu. Mutta... No siis tätähän voi käyttää talvitiehoidossa ilman muuta, se on niin kuin selkeä homma, mutta sitten maatiloilla, kun on pitkät ajomatkat nykyisin, niin monellakin ja paaliralli on melkoinen, niin tässä Unimokissa on 40 tonnia yhdistelmäpaino AP. Asiarrut on, löytyy kärrylle, voit lyödä kuorma-auton peräkärry siihen perään, hakee paalit mukavasti. Tässä on hyvät ajo-ominaisuudet, kun tässä on kierrejouset joka nurkassa, levyjarrut, nelilinkki, tuenat ihan niin kuin jossain kilpa-autoissa. Tämä menee niin kuin saappi suoraan tuolla, pystyt omalla kaistalla päästään ratis kädet irti ja ei se lähde vikuroimaan mihinkään. Ja näyttää olevan renkaanpaineetkin saa säädettyä ohjaamosta. Siinä saa säädettyä, joo. Ja siinä on rengaspainejärjestelmä ja pystyy niinku säätämään ohjaamosta. Ja siinä on myös käytettävissä automatiikkaa. Pellolla kun ajat Lutsal renkaalla, niin kun lähdet ajaa maantielle, niin se nostaa paineen itsekseen ylös. Ja tässä on niinku erikoisuuteen vielä tässä Unimokissa silleen, että tässä on hydropneumaattinen takajousitus. Eli se pitää vaaterissa ton jousitukseen ja sitä pystyy sit säätämään plus miinus 10 senttiä esimerkiksi näitä lavanvaihtoja, työkoneiden vaihtoja varten. Sitten tässä on myös hydraulinen hydrostaattiveto, eli normaali mekaanisen vaihteiston lisäksi pystyy pyörittämään 0-50 kilsaa niin hydrostaatilla. Eli tässähän niin taas aikamoinen linkkuveitsi. Onko tätä Unimokia oikeasti olemassa edes mitään vakioversioa? Nämä on kaikki aina... Nämä räätälöidään niin asiakkaan aina toiveiden niin, mukaan. Toki saadaan ihan semmoinen perusmokkikin tehtaalta, että jos joku haluaa niin semmoisen yksinkertaisen versio niin kuin esimerkiksi aurausta varten. Ja tuossa kun puhuit, että täältä löytyy 7,7 litran moottori, niin sulla vähän taitaa, jos en muista, niin historiaa tuonne Karjaan suuntaan. Eikös tämä moottori ja vaihteisto löydy pitkälti tuolta GTP-puolelta sitten sisuautoista? No mun mielestä tämä on just sama moottori kuin GTP:ssä, niin mulla on vähän se kutina. Tässä on vielä erikoisuuteen semmoinen varjopilotti, eli tuon pystyy nopeasti siirtämään ratin niin kuin oikeat vasemmalle ja toisinpäin. Ja sitten myös semmoinen juttu, että erilaisia penkkejä pystyy, että tähän saa muun muassa vaikka kahdelle apumiehelle niin kuin penkin, eli 1+2 henkilöluvulle. Eli tuossa kun tulee tiukka paikka, niin heittää vaan ruorin toiseen laitaan. Joo, ja sitten kyllä, taas päästään jatkoon. Kyllä. Esimerkiksi jossain niittohommassa se voi olla tosi mukava ominaisuus. Ja täällähän sitten niittämisestä mennään, niin sulla on jonkunlainen Klaasin kampe täällä keulaankin sitten. Joo, me hankkijan kanssa yhteistyötä, niin saatiin Klaasi jo yhteistyökumppani Unimokille Saksassa, niin saatiin Klaasin niin kuin niittokone, hyvin semmoinen, mitä näissä on käytettykin jo. Nyt jos me tähän Unimokkiin mennään takaisin, niin se mikä on Unimokin hieno juttu, niin tämän pystyy speksaamaan hydrauliikan erittäin monipuolisen niin tehtaat suoraan. Aina 4 piiriä saakka ja niin erilaisia lähtöjä, on paluuta ja kakkospiiriä, LS-hydrauliikkaa eteen taakse sivulle. Erilaisia sähköliitoksia löytyy valmiina niin kuin tiehoitokäyttöön ja maatalouskäyttöön ajatellen. Kaikki tehtaalla valmiina, niin ei tarvitse räätälöidä. Sitten vastaavat töpselit ja lähdöt on tuolla ohjaamon puolella sitten. Että ja tuohon sitten akselia kiinni sinne voi? Siinä on voimaottoakseli, joo, saa 160 kW suoraan koneelta niin tehoa ulos. Ja etunostolaite on silleen niin kuin veikeä. Pari mutteria irti täältä, henkselipultit auki, 2 letkuu veke, niin sen saa nostettu aurapuskurissa pois. Ja tähän aurapuskuri itsessään, tämähän on niin kuin DIN-normitettu aurapuskuri, niin siihen löytyy sitten vaikka minkälaista laitetta. Just joo.
Ja niitä on paljon kyllä tuo Euroopassa nähtykin, mitä joo. mielenkiintoisimpia. Kyllä, kyllä. Tämmöisen on joo. rakennettu nosturit ja kaikki, ja vaikka joo. Niin joo. 10 metriä suuntaan se on ollut lisävaikutta. Joo, ja tähän saa semmoisen, jopa tähän samaan aurapuskuriin saa etukuormaa, että jos haluaa niinku paaleja ajaa pitkästä matkasta, tulee vähän se runko tähän konepeiton päälle, ja ihan toimiva ratkaisu tiettyihin hommiin. Ja ulosotossa kun on teho, niin lumilinkohan näissä on hyvin usein lumilinko, tuolla alppikäytössä. Kyllä, kyllä saa olla niinku metritolkun lunta ja nehän nimenomaan Unimokeilla avataan siellä ne tiet. Miten sitten Unimokin kauppa Suomessa, niin sä oot tietysti Unimok-spesialisti, mutta niin onko näitä niinku maassa sitten nähtävillä vai onko se aina demoautoja? Meillä on se oma demoauto ja sitten tää on niinku meillä niin vielä marraskuun loppuun tehtaat lainastaa raktorimokkia. Sitten jos me ajatellaan sitä Unimokin käyttökohdetta, niin sehän on ihan toi kunnallistalous, tiehoito, se on niinku tärkeä homma. Mutta sitten palo- ja pelastustoimi. Mm. Tulvat lisääntyy sun muuta, niin sitten jos ottaa sen offroad Unimokin, mitä niinku perinteisenä Unimokkina mielletään, niin sehän on eri tuote täysin, mutta siihen saadaan se 1,2 metriä kahluun syvyyttä. Esimerkiksi Pohjanmaan palo- ja pelastustoimeen niin kevättulviin, niin niihin löytyy moduulit suoraan tuonne lavalle, millä pystyy kymmenkunta tusinan verran ihmisiä sit pelastaa tulvakylistä kahlaamalla. Ja kun tää on tietysti Mercedes ja Daimlerin tekniikat, niin tätähän sitten voi huolella tuolla melko pitkälti ainakin joo. tuolla kuorma-autopaikoissa. Kyllä, kyllä, nimenomaan veronpisteessä niin huollot onnistuu. Ja se mikä niinku näissä Unimokeissa on niinku hieno homma, niin näissä on pitkät huoltovälit ja edulliset käyttökulut, polttoainetalous on kohdillaan. Että ja tietysti kun nyt päästiin käyttökuluihin, niin miten tämmöinen sitten profiloituu, jos lähdetään tuommoiseen vastaavaan, ajatellaan vaikka tiehoito valjasta tuossa traktorin käyttöön, niin Unimokki kuitenkin, niin siinä on varmaan ehkä hintasuojaa sitä sitten jonkin verran sitä levikkiä Suomessa, vai onko se vähän väärä ajatus, vanhakantainen ajatus? Se on vanhakantainen ajatus, että se on ihan samassa linjassa, jos otetaan 350 hepponen traktori, niin ei se, siitä ne voi olla jopa tyyriimpiäkin sitten, että sit jos miettii sen monikäyttöisyyden ja kaiken muun tässä, niin ei, se ei ole se kynnyskysymys. Se vaatii oma työnsä, eikä ole mikään helppo sarka, että No mut siihen, me toivotetaan sulle onnea ja menestystä niin. Ja tuotehan ja niin kuin sanoit tuossa, niin marraskuun loppuun asti, kun sitä pääsee nyt sitten joo. tutustumaan ja toivoa yhteyksiä sitten, niin kyllä. sieltähän se löytyy. Vehot löytyy Vehkalasta ja eipä mäkin käydä täällä ajelemaan, kun oli vielä etänsä niin, sakoon. Niin, mikä ettei. Hei, mä kiitän Suomen, lähdetään katsomaan seuraavia kamppeita. Niin kiitoksia. Jatketaan tähtikeulista sitten ehkä tuonne jonkinlaisiin muihin koneisiin. Jees, hyvä. Ja kun ollaan messuilla, niin Masaliini Marko Expomarkista on tietenkin paikalla, niin teillä on ProForestin valmistelut täydessä käynnissä. Kyllä on, ja hemmetin hyvin etenee tällä hetkellä, että olisiko nyt 70% myyty osastoista, että hyvä vauhtia meillä kohti ensi kevättä. On tässä on äkkiä joulut ja uudet vuodet, ja sitten on jo Kalajoki, toukokuun ja ProForesti. Kyllä. Tuleeko hyvä tapahtuma? Parempi kuin viime kerralla on tulossa, ehdottomasti, että nyt on todella paljon enemmän niin kuin laajempaa valikoimaa, mitä on nyt ilmoittautunut eskivälin mukaan, niin on tulossa paljon parempi viikolla. Mutta tiedätkö, viimeksikin se oli jo niin hyvä, ihan huippu, että jos nyt tulee paljon parempi, niin nyt on paljon luvattu, koska hyvä on vaikea parantaa. Kyllä, mutta yritetään. Onko sitten näyttelijäasettelijoille tilaa vielä? Täälläkin on paljon varmaan, jotka haluaisi lähteä mettäpuolelle esittelemään, niin löytyykö yhtään tonttia? Tällä hetkellä löytyy vielä, mutta kannattaa pitää kiirtää, että kyllä parhaita viiään tällä hetkellä, että vauhtia kannattaa pitää. Ja tietenkin kaikki päämetsäkonevalmistajat ja kuljetuspuolella, siellä mukaan. Kaikki lähtee ProForestiin. Totta kai. Sinne tulee kaikki. Kyllä. Hyvä, ei mitään, niin me nähdään viimeistään sitten toukokuun puolivälin jälkeen Kalajoella. Jees, kiitoksia. TMK-masineeri, aina kun tapahtuu konealalla, puhutaan vähänkin puusta tai risusta tai muusta, niin te lähdette aina paikalle. Kyllä me pyritään esillä olemaan. Mikä oli viimeinen messu, missä olitte ennen tätä? No Suomen puolella Finmetko ja ennen sitä, tai sen jälkeen taas sitten tuolla Englannin puolella APF-messu tuli. Sitä mä ajattelinkin, että sumuisilla saarilla ehtinyt käydään metkon jälkeen. Että kyllä. Mä luulin, että siellä on satanut paljon enemmän, mutta oikeasti paistoi aurinko. Naaman poltti taas siellä. Eli vähän niin kuin etelän loma samaa hintaa. Periaatteessa. Mitäs sitten, kun on asiakasryhmänä täällä Helsingissä maatalouskoneet nimensä mukaisesti, niin ollaan vähän eri porukan kanssa tekemisessä kuin Finmetko, niin mitä te olette tänne tuonut?
No, täällä meillä on kuitenkin se kaivuripuolen tavara esillä, eli on, on niin sanotusti se alkuperäinen bread and butter, mistä ollaan lähetty, eli ihan se vakio 300 koura, ja sitten siitä lähdetään niin kuin käytännössä tuonne meidän herkkupakettiin, mikä on se kaikista yleisin oikeastaan kokonaisuus, mitä liikkuu paljon Suomen puolella, eli kauhan pyörittäjä alle kaivureihin menevä kokonaisuus. Sitten koko ajan enempi ja enempi yleistyvää on tuo kuormaan jatkokaatolinkulla, eli aina tuo kaatolinkun ominaisuudet, mitkä saadaan tuotua sinne, niin auttaa huomattavan paljon siinä puun käsittelyssä. Kasalle, kun katkotaan koko pitkää tai muuta, niin saadaan oikeasti kunnolla myöskin koukittua ja katkottua taas sitten latvukset sieltä ja vähän parempaan mittaan. Ja sitten on se multilinkki, eli vielä koko ajan kun yleistyy tuo meidän metsävarustelupuoli, niin se uutuvainen, millä saadaan sitten niin sanotusti ranneliikkeet sinne vielä jatkeen päähän, niin rupeaa olemaan homma kunnossa. Ja sitten tosiaan, vaikka ollaan täällä Helsingin legendaarisessa messukeskuksessa ja keskellä melkein stadiaa tai ainakin Pasilaa, niin Toni painaa menee puunkatkontanäytöstä tai ainakin puun käsittelynäytöstä. Että kyllä niin kuin Helsingin messukeskukseksi voidaan sisälläkin pitää tällaista pikku metkosolta. Että joo, se on aamu 4 herännyt Englannista ja lennellyt just tänne. Että tuli tuossa virkeä mies. Kyllä. Menee samoilla unilla. Kyllä. Mutta ei messulle tulla nukkumaan. Ei. Mutta ei, tässä on ihan saanut äkäisesti aloittaa tämän torstain aamun. Ensimmäinen vartti, niin taas käteltiin ekat kaupat siinä, ja sitten siitä puoli tuntia eteenpäin niin oli toiset kaupat. Että kyllä tässä vauhtia on riittänyt. Et kun katsoo tuotantorytmiä, niin pitää mennä välillä pitkälle lounaalle, ettei tule liian paljon satoa messulta. No joo. Onko sitä ongelmaa ollut koskaan? No sanotaan, että ensimmäisen ruuan söin metkossakin niin viimeisenä päivänä ennen purkua. Kyllä sitä riittää aina vähän meidän. Mutta se on ihan hyvä. Niin. Ja onhan tämä tietenkin TMK, te olette tehnyt tämän tuotevalikoiman kanssa, koko yrityksen kanssa sellaisen hatunnoston arvoisen Suomenkin historiassa, niin merkittävän teon jo nyt. Mutta tietenkin kun puhutaan energiapuusta meillä tai muualla niin, ja metsien hoitamisesta, niin se lisääntyy, se kasvaa. Te olette niin oikeassa bisneksessäkin vielä lisäksi, että teillä on huipputuotteet. No kyllä. Ja kyllä se meillä kaikki markkinat, missä ollaan mukana, niin näkyy niin kuin trendien kehittyminen ja ylipäätään se metsähoidollisuuden tärkeys nousee ja nostaa päätään. Niin tämä nykyinen energiakriisi ja muu niin vauhittaa aika paljon sitä. Että on paljon hyvää luvassa, kun vaan malttaa paukuttaa. Ja teillä on se tuotekehitys Tenho ja kumppaneiden johdolla ja teidän koko porukan niin legendaarista, niin tuleeko joka viikko uusi ajatus kahvipöytään? No, sanotaan, että joka toinen päivä, mutta välillä joutuu niitä vähän himmailemaan. Joo, mutta uutta on luvassa taas. Kyllä. Siellä laajenee applikaatiokin samalla, missä näitä sovelletaan. Kyllä. Ja eri työmenetelmiäkin tulee uusia, että on varmaan jo pihapuita ja muita tienvarsia. Ja kyllä, ja sanotaan näin, että paljon on semmoisia asioita ja ideoita, mitä asiakkaat on meiltä pyytänyt vuosien mittaan, niin niitä pyritään tässä koko ajan toteuttaa, että mihin vaan meillä rahkeet riittää. Että nyt kun saadaan tehaslaajennus, ollaan saatu tosiaan sinne käyttöön, ja nyt eilen ajettiin ja saatiin nuo asfaltit peettyä siihen, niin sekin vähän helpottaa kuvioita sitten kokonaisuutena siellä. Kuinka sitten tehtaalla teillä, niin siellä on työtilanne vähintään vauhdikas? Juu, no tällä hetkellä nyt joutaa vähän suplimaan, että miten saadaan ylipäätään paukutettua koko tilauslistaa mahdollisimman nopeasti läpi. Talvesta otetaan aika tykkiä meille. Niin. Kuinka sitten nyt, kun aina olette messuilla täällä ympäri maailman, niin TMK-konepäivät on legendaarisessa maineessa, niin onko lähitulevaisuudessa joskus vielä, niin päästäänkö me TMKon, niin kunnon tapahtuma? No ei hirveän kauan tarvitse ottaa. Muutaman viikon päästä, niin 9. päivä olisi lauantaina 10-15 niin konepäivää. Et se siellä tulee nyt. Kyllä. Ja meillä on matkassa on metsämultia on siellä, tekee työnäytöstä ja ponsseja on matkassa ja sitten on vaikka ja kaikkea muutakin kivaa. Et siellä pääsee vaikkapa ponsseen simulaattorillakin vähän leikkimään ja harjoittelemaan. Joo, ja ne on ollut oikeasti aivan mahtavia tapahtumia, teidän syntymäpäiväjuhlat muuta ja teidän tehdas ja koko fasiliteetti, niin sehän on niin kuin tehty pihoineen tuollaiseen suureen kansan tapahtumaan. Ja Jari-Pekasta saa ihan toiselta puolelta sitten vielä lisää ruokaa sen lisäksi, mitä teillä tarjoillaan, tankin täyteen. Kyllä, molempiin tankkeihin, suuhun ja autoon. Niin siinä on synergiaa, mutta hei, nähdään sitten jo lähiviikkoina, niin hoitakaa tämä Stadin keikka kunnialla maaliin ja seuraavan kerran se TMK-konepäiville. Jes, näin. Kiitos. Kiitoksia. Ja kun puhutaan koneista, niin Kangasniemen miehet lähtee aina paikalle, vai mitä Tomi? No näin se on. Tähän messulla pyörähtää silloin, kun niitä järjestetään. Sä oot mettäkonemiehiä ollut aina, niin kuinka maatalouskone messut, niin mitä sä lähit katsomaan? No, kyllä, tänne tuli lähettyä katsoa ihan, että mitäs kaikkea maatalouskone messulla yleensä on. Että kyllähän ne traktorit ja koneet ja kaikki työlaitteet kiinnostaa aina. Ja vaat sen pieniä jotta hankintoja tietysti mielessä itselläkin, että voisiko olla täältä sitten löytyä. Niin onko sitten, minkä muista urakointia sulla on tänä päivänä? No, oikein varsinaisesti mitään urakointia on, mutta onhan se nyt omilla pihoilla vähän lumentyöntöä ja vähän naapurillekin tarvittaessa, että
mutta me tässä jo oltu 2 vuoteen tässä, että se on nyt ollut tauolla, että kyllä sillä pihassa sontere edelleen on kyllä, että voidaan sitä Savotallekin lähteä, jos tarve vaatii. Kato, puu ei lopu ja sä oot täällä TMK-osastolla, niin Robertti tuossa on hörpännyt kahvit, niin sä varmaan lähdet täältä sitten energiakouran kanssa. No, katsotaan, miten meille käy, että kaavetaanko sitä energiapuuta ensi viikolla jo. Niin kuin siinä kannattaa kaupat TMK:ssa tehdä, mutta katsotaan. Mutta kiva nähdä ja ei muuta kuin niin odotella lumen tuloa. Maailma on aivan täynnä dataa ja joka sekunti tulee lisää ja laiskadatta, se pitäisi saada varmaan Jyrki hyötykäyttöön, eikö? Kyllä, datat taseesta tosiaan hyötykäyttöön ja tuottamaan, sehän se idea on. Eli tosiaan kun sitä dataa kertyy joka paikkaan, niin ne yksittäisinä paloina ei välttämättä auta ketään, mutta kun ne oikein käsitellään, jalostetaan ja toimitetaan oikeaan paikkaan, niin peli muuttuu. Kyllä, et tavallaan se yksittäinen data voi kertoa jotain tilannetietoa jostain yksittäisestä asiasta, mutta sitten se, että kun sitä yhdistellään tavallaan niin kuin siinä kontekstista johonkin toisien tietojen kanssa ja analysoidaan, niin saadaan semmoista tietämystä, mitä ei niin kuin suoraan pysty mittaamaan ollenkaan. Ja sitten DataSpace Europe, niin te olette niin kuin keskittynyt nimenomaan datan niin kuin hallittamiseen ja välittämiseen. No joo, että me ei... No kyllä se välittäminen on nimenomaan sijoittu. Tämä voisin ottaa uusiksi tuon. Eli Ette tule semmoista mielikuvaa, että... Hallussa, niin, että se, joo, me, joo niin. Mä huomasin, joo. Ja sitten teidän yritys DataSpace Europe, niin te olette ammattilaisia tämän datan jalostamisessa. Kyllä, että meitä voisi verrata vaikka mobiilioperaattoriin, se on lähinnä meidän roolia, että me ollaan vastaava, mutta dataoperaattori. Eli mobiilioperaattori, jolla on niin kuin säädännöllinen tehtävä ja viranomaiset valvoo, niin meillä on täsmälleen sama tilanne. Ja ollaan toki Euroopan ensimmäinen. Ja meitä nyt on muutama tullut tähän jo niin kuin verkostoon, mutta eli uusia toimijoita, mutta... Ja kun puhutaan kumminkin, niin kuin sanotaanko hyvin, korkeasta teknologiasta, datasta ja data-avaruuksista, niin maatalouskonemessut, täällä ollaan kumminkin hyvin maalähestenkin asioiden kanssa tekemisissä, niin millä kulmaa te olette tänne lähteneet? No siis maataloushan on aivan älyttömän tämmöistä... tietoteknistä ja täynnä siis niin kuin dataa koko tämä toimiala, jota on tosi huonosti hyödynnetty. On yhteensopivuusongelmia ja sun muut. Eli meillä on niin kuin vuosien varrella kertynyt valtavasti tietoa, mikä on digitaalisessa muodossa. Ja se mahdollisuus, että aletaan hyödyntämään sitä, niin se on huima. Ja se meitä tässä kiinnostaa, tässä toimialassa. Ja siellä tosiaan niin kuin maatalouspuolellakin sitä dataa kertyy koneista ja laitteista, eri prosesseista. Ne menee johonkin. Mutta millä sen sitten ottaa ihan sinne viljelijäkäyttöön hyötyyn, niin siinä on varmaan se problematiikka. Kyllä joo, ja se, tavallaan se ongelma on kyllä jaettu, että et vaan se, että me kerätään dataa ja säilytään sitä jossakin paikassa, niin ei se niin kuin hirveästi siinä jalostu siinä säilymisessä. Mutta sitten kun sitä aletaan yhdistelemään eri datojen kanssa, niin sitten se alkaa se jalostuminen tapahtumaan. Mutta tähän liittyy se, että tämä on myös hyvin sensitiivistä tietoa. Eli jos ajatellaan ne maatilan tuotantotiedot, jos ne nyt avataan niin kuin kaiken, niin se on liiketoimintakriittistä tietoa. Joo. Ja maatilojen pitää oikeasti vahtia sitä tietoa, olla varmoja, että se tieto ei vuoda niin kuin markkinaan heidän tietämättä. Niin sen takia, sen lisäksi, että me luvitetaan dataa tai me välitetään dataa, niin me tuodaan suostumuksen hallinta. Eli mikään data, maatilan data, ei liiku ilman sen maatilayrittäjän omaa suostumusta. Että hän ihan oikeasti... Ja sitten niin kuin tuossa esimerkkiä, että sitä kertyy kuljetuksista ja viljelystä ja säästä ja sieltä se lähtee, se kasautuu ja sieltä luodaan sitten kokonaisuuksia. Kyllä, ja joka satokausi tietenkin on sillä tavalla niin kuin syklistä tämä tekeminen, että ne toistuu ja toistuu ja... Mutta tässä on just se mahdollisuus nyt siihen jatkuvaan parantamiseen. Kuinka sitten teidän tuote Tritomi, niin minkälainen se on? Se on datavälityspalvelu, se on ja Euroopan ensimmäinen lajissaan. Ja me ei talleteta dataa ollenkaan, me vaan välitetään sitä. Ja se data, niin se lähdejärjestelmä, se tietoa tuotteistetaan. Se on tiettyä tarkoitusta varten. Ja se lisäarvo, minkä yritykset pystyvät sillä datalla tuottamaan esimerkiksi yhteiselle asiakkaalle, niin me tuodaan se sillä esimerkiksi maatilayrittäjälle
se lisäarvo, jonka hän voi ottaa sitten käyttöön Tritomista niin, että se on varmasti tietoturvallista ja myös sen liiketoiminnan näkökulmasta turvallista. Kuinka sitten maatilayritys jossain päin Suomeen tällä hetkellä, joka käy teillä tässä tutustuu ja ihmettelee tätä dataa ja sen määrää ja jalostamista, niin kuinka hän pääsee eteenpäin niin kuin hyödyntämään tätä, mitä kautta, mihin ottaa yhteyttä ja kuinka se prosessi etenee ja sitten sinne ihan tilatasolle? No, käytännössä maatilat käyttää jo kukaan mitäkin sovellusta käyttää, viljelysuunnittelusovelluksia, erilaisia tiedonkeruu- ja johtosovelluksia ja näin päin pois. Niitä on täälläkin niitä toimijoita. Mutta esimerkiksi tulla meidän juttuille tänne, meillä on tämmöinen kuin datapelon uudisraivaajat info, niihin pääsee kuulolle ja siellä on paljon tarjoajia mukana. Ja nyt nimenomaan pitäisikin tulla mukaan niin kuin rakentamaan sitä lisäarvoa, että mitä ne maatalousyrittäjät itse haluaa. Koska kyllä palveluntarjoajia kiinnostaa se, että mitä kannattaisi tehdä ja tarjota. Joo, mille on kysyntää markkinalla, niin. Mikä on se tarve. Kyllä. Kuinka sitten, kun maatalopuoli on tietenkin datan suhteen, niin kun mennään koneurakointiin, kaivospuolelle, metsätalouteen, datan tarvehan on hirvittävä joka paikassa, niin onko teillä Tritomin ympäriltä ratkaisuja muille toimialoille? On joo, että Tritomhan ei niin sanotusti näe datan sisään. Ja me voidaan välittää standardoitua dataa tai standardoimatonta dataa, eli käytännössä meille on ihan sama, mitä se data on. Me voidaan välittää sitä kaikkea. Niin sen puoleen me ollaan toimiala riippumaton tai toimiala vapaa ratkaisu, paljon tarjoaa ja siinä, että voidaan toimia kaikilla toimialoilla kyllä. Ja tämän päivän työkoneetkin on ne sitten kaivoksia tai mettiä tai maarakennusta, traktoreita, nehän kerää valtavasti itsessään ne koneet jo tuo dataa. Niin se on yksi kanava, mistä sitä kertyy. Kyllä. Kyllä, ja hyödyntämisvaihtoehtoja on totta kai monia. Nyt sitten täällä mennään messuun ja täällä pääsee tutustumaan ja teillä on niin kuin kerro, että tässä ihan tilaisuuksia, missä noista kerrotaan, mutta kuinka se kun arki koittaa ensi viikko muuta, niin mitä kautta kannattaa tänne datan syvään allas päätyy hypätä, että mitä kautta lähestyy, sanotaanko vaikeaa, mutta lopulta aika yksinkertaista asiaa. No ainakin jos tulee tuonne Data Space Europein kotisivuille, niin sieltä löytyy yhteydenottolomakkeita. Ja sieltä voi ilmoittautua niihin infoihin mukaan ja pikkuhiljaa se sitä oppimista on. Ja sitä kautta niin kuin totesit, että kun sieltä tulee niitä tarpeita, niin sitten sitä ohjataan rakentamaan näitä kokonaisuuksia oikeaan suuntaan. Että tämähän on varmaan projekti, mikä ei ikinä valmis. Ei ikinä, juu. Ja tosiaankin niin se maatalousyrittäjän ja koneyrittäjien ja mikä ikinä se onkin se käyttäjä, niin niitä ääntä nyt niin kuin tarvitaan ja halutaan kuulla, että minkälaisia palveluita rakennetaan. Eli Data Space Europeen pitää ottaa yhteyttä nyt vaan ja lähteä rakentelemaan omia ajatuksia, mitä siellä on tarvetta, niin yhdessä hyvä tulee. Kyllä, ja semmoinen positiivinen asennoituminen siinä, että tämä on mahdollisuus. Ei mikään pakko, ei varmasti lisätä byrokratiaa, mutta varmasti lisätään paljon mahdollisuuksia sille, että sitä tiedosta ja datasta alkaa saamaan enemmän sitten myös sinne viivan alle. Ja kuulostaa monimutkaiselle ja vaikealle, mutta varmaan sitten kun prosessit ja hommat toimii, niin eikö tämä loppujen lopuksi aika simppeliä? No hyvinkin simppeliä. Ei tarvitse niin kuin yrittää ymmärtää koko maailmaa kerralla, vaan tavallaan niin kuin tulee sen oman ongelman kanssa, tehdään siihen ratkaisu, niin se on kyllä varsin sitten simppeliä sen kanssa toimiminen. Eli tämän takia ei kannata pelkästään lähteä ATK-kurssille, että ei kannattaa tarvitse. Ottaa teihin yhteyttä, vaan niin teillä löytyy sitten ne tiedot, mitä tarvitaan. Ja meidän kumppani palveluntarjoajille. Just, eli sieltä sitten, mutta tämä oli tosiaan mielenkiintoista asiaa datasta, mitä on maailma täynnä, ja tästä se jalostui. Kyllä. Kiitos Jyrki. Kiitoksia. Ja eipä tapahtumaa, missä ei olisi maatori mukana ja Doori, sä oot täällä maatoria edustamassa, niin mites teillä on tänne isäntäpuolelle nyt sitten hommat lähtenyt pyörimään? Kyllä on lähtenyt, että tämä maatalouspuoli on lähtenyt noitten meidän kahden maatalouskonkarin myötä sitten aika lailla kasvuun. Sä oot pistänyt ne tonne maatalousmiehet maataloustöihin tonne sisälle, tai niitä on saatu haastatteluun tuosta, mutta niin. Juu, ei ne tonne mikä haastatteluun kerkeä, kun kauppa käy koko ajan. Mitäs sulla, onko sulla ollut täällä rankka oltava nyt? No ei ole ihan vielä kerennyt, kun vasta aamupäivällä tänne tulin, mutta kysykää huomenna uudestaan. Minkälaisia tuotteita heillä on muuten tällä hetkellä nyt tuonne maatalouspuolelle, niin sivuilla pitääkö sieltä mennä nyt katsomaan vai muistatko suoraan? Suosittelen, että käykää sivuilta katsoen, että siellä on niin sanotusti perämoottorista lähtien kaiken näköistä myynnissä, että ihan varmasti löytyy kaikkea mitä tarvitaan. Ja teet löytää täällä tapahtumaa kun tulee, niin täällä ykköshallista ollaan täällä oikein omassa kulmassa ja
siinä on vielä ravintelitkin vieressä, että niin kuin siinä voi käydä paikan hakemassa sitten vähän evästä, kun tulee neuvottelemaan ne isot kaupat tuonne. Joo, kyllähän niissä aina se oma aikansa ottaa, että saa tuossa kahvia ja pullaa välissä. Ja tossahan teillä tosiaan ei kaikkea myydä, että siellä saadaan välitettyä sitten eteenpäin, että jopa vähän niin kuin ostohousut jalassakin tekin joo, välillä. Kyllä. Hyvä. Hei, mitä me päästetään sinut jatkamaan tuosta. Meidät kommentoinut teidän poikiin, niin rupeaa touhuun. Kiitos. Kiitos. Metsäenergian käyttö kasvaa kovaa vauhtia Suomessa ja se näkyy myös täällä maatalouskonemessulla. Ja me saavuttiin Farmikon osastolle, missä on legendaariset mustapunaiset energiakourat. Morjes Mikko. Terve, terve. Mistäs energiapuun ympäriltä täällä Helsingin messulla on keskusteltu? Niin mikä siellä puhuttaa? No ehkä että puun hinta on nyt hyvä. Eli siitä tekijä saa työlleen palkan, kun tekee sitä puuta. Jos se on yli 40, jopa 50 kuutio, niin kyllä sitä kannattaa tehdä, siivota metsät ja pellon reunat. Joo, ja tietenkin kun täällä on paljon tilallisia metsänomistajia, kaupungeista ja muuta, niin täällä se puuhinta on varmasti se ykkösjuttu. No kyllä, joo. Ja sitten Farmikko, niin teillä on ratkaisut siihen arvokkaalle energiapuulle, millä ne korjataan, niin koska teillä alkoi energiakourien valmistus? Siitä on jokunen aika. No onko jotakuinkin 20 vuotta. 2007 on perustettu tämä Farmikko Oy, mutta sitä ennen toki piti tehdä vähän niin kuin prototuotteita ja lähteä liikkeelle ja toimin meillä aluksi lähdin liikkeelle, mutta noin 20 vuotta alkaa olla niin. Siihen on mahtunut monta, sanotaanko, sellaista energiapuun, niin kuin, että se nousee aina kovaksi jutuksi. Sitten se on monta kertaa hiipunut, mutta nyt tuntuu olevan, että ehkä se on nyt siinä kohtaa, että nyt kun se on nostettu, niin se ei enää laske. No joo, niin vaikuttaa. Toki tämä energiakriisi on niin kuin tämmöinen, että se yhtäkkiä yllättäen tuli. Ja sitä ei tiedä kauan, kun se kestää, mutta jollain on tehtävä se. Mut toki sitten toivottavasti pysyy järki siinä, että käytetään suomalaista puhdasta bioenergiaa tuota mettistä, mikä on muuten sitten ihan varmasti uusiutuva luonnonlaji, että se ei ole fossiilista. No joo, joo, ja kyllä tuntuu tienvarret ja pellonrannat, ne kasvaa aivan väkisin ja ne on pidettävä siistinä ja puhtaana ja harvennukset pitäisi tehdä jotakuinkin ajallaan, niin sitä, se on niin sanotusti jätepuuta, mistä saadaan se energia vaan hyödyksi. Ja sitten Farmikon tosiaan tämä energiakouramallisto, niin te myytte tietenkin kotimaahan näitä, mutta te olette onnistunut vallan hienosti vientimarkkinoilla. No joo, eli 70-80% menee vientiin. Että se on tosiaan nyt viime aikoina lähtenyt, mutta se on tosiaan tämä tilanne on vähän samanlainen muuallekin kuin täällä Suomessa, että ei ainoastaan Suomi ole missään, mutta energiahinta noussut. Mutta meillä on se hyvä puoli, että meillä on ihan varmasti sitä puuta, että se ei lopu. Joo, joo, ja monessa muussakin maassa. Kyllä. On siellä löytyy tietenkin, ja mitkä siellä on kohdemaita sellaisia, missä te olette erityisen iloisesti onnistunut? No Ruotsi, se on oikeastaan aika pitkään ollut hyvä, mutta se on toki nyt noussut se siellä ne myyntimäärät, mutta sitten saksankieliset alueet ja Sveitsi, niin sanotusti EU-ulkopuolisena maana, aika hyvin vetänyt. Ja Farmikon tuotteet, niin aitoa savolaista laatua, että niin te teette kaikki nämä ja tuotekehitätte Kuopiossa. Joo, joo, siellä on monessa paikkaa kokeiltu alihankintavalmistusta ja muuta, mutta todettu, että jos halutaan se kaikki laatu ja tietotaito pitää niin kuin hyvänä, niin se on pakko vaan panostaa siihen omaan osaamiseen ja omaan henkilökuntaan ja kavereihin, joilla on se know-how siihen hommaan. Ja ne osaa opastaa myös asiakkaita. Ja sitten tämä energiapuun korjuu meillä ja ympäri maailmaa, kun siellä on hyvin erilaisia olosuhteita. Ja nämä työmenetelmätkin, niin viime vuosina ja varmaan tulevaisuudessakin, niin nämä muuntuu ja kehittyy ja niitä asennellaan erilaisia applikaatioita. Että sanotaan, että se, ei ole, niin kuin se konsepti ei ole vielä niin kuin valmis, että se kehitys on jatkuvaa, se on hyvällä omissa käsissä. Joo, kyllä. Ja tosiaan koneet ja laitteet, mitä tulee markkinoille, niin kuin esimerkiksi nosturikalusto siitä, mitä aloitettiin, niin ne oli semmoisia pieniä pilkkejä, nämä isäntäliinan nosturit, mutta nyt ne on niin kuin lähelle metsäkonekokoluokan nostureita, että aika harvoin ostetaan alle 7 tai 8 metristä nosturia. Joo, ja
ja mettäperävaunut, niin ne rupeaa olemaan niin kuin ajokoneen teholuokissa, mitä täälläkin on ollut esillä, että 16 tonnia tuolla Keslallakin tempastaan kerralla tienvarteen traktorilla, niin ne on aikamoisia määriä. Joo, joo, se on niin kuin se kuvastaa vähän sitä, että mihin se on menossa. Ammattimaisempaa. Joo, ja pienillekin koneille on paikkansa, niin kuin Austoria ja muuta vastaavaa pientä konetta, mutta ne on eri käyttöön. Eri kohteet. Ja sitten täällä Helsingissä, niin teillä on täällä, ekanakin teillä on muuten viimeisen päälle komeet no esittelytelineet, että siinä on mietitty myös rahtifirmaa, että ne saadaan nätisti tuotua, mutta mikäs te olette tänne kouramallistosta kärrännyt, niin käydäänkö katsoa tuosta väri suoraan? Joo, eli ne on laitettu tähän vähän tällä isoimmasta pienimpään. Meillä on täällä pieni hydraulikone, millä me voidaan vähän pyöritellä, ja on jäänyt vähän tämmöisiä asentoja, mutta tämä on suurin, tämä 300 malli. Eli tarkoitettu lähinnä ajokoneisiin. Tuosta näkyy se katkaisupaksuus, että se on noin 30 senttiä tämä, minkä se katkaisee. Ja kaikissa, oikeastaan kaikissa nykyään myydyissä malleissa on tämä keräilijä. Tämä on jätetty vähän auki, eli kun katkaistaan, niin saadaan niputettua niin sanottua joukkokäsittelyä. Ja tämä on niihin normi. Isäntälinjan nostureihin on vähän painava, 400 kiloa painaa, mutta sitten pienin malli on 150 kiloa, se yli. Se taas toimii pienelläkin, hyvin pienellä koneella. Ja tämä on tämä 20 malli. Tämä on niin kuin eniten myyty noihin niin kuin isäntälinjan nostureihin. Eli sanotaan 6,5 metriä viiva 8,5 metriä sinne. Tämä on taas alle 6,5 metrissä. Eli tämä on sitten löytyy näihin minimetsäkoneisiinkin. Täältä voidaan pikkupuomin päähän vaihtaa, niin varmikko sinne päähän ja ruveta tekemään tehokkaasti energiaa. Joo, itse asiassa vähän niin kuin tuolla videolla, siinä on se pienin malli. Ja meilläkin ne ominaisuudet on niin kuin se tärkein juttu, että ei olla ollenkaan lähdetty siihen, että kilpailtaisiin hinnalla, vaan kilpaillaan niillä ominaisuuksilla. Toki hyvin usein asiakkaat aloittaa sillä edullisella yksinkertaisella kouralla ja sitten se nälkä kasvaa syödessä. Ne haluaa sitten niitä ominaisuuksia ja tehokkuutta ja sitten me tehdään vähän niin kuin vaihtokauppaa. Otetaan asiakkaan kouru meille ja myydään se sitten taas semmoista tarvitsevaa. Siellä on niin kuin maatalopuolellakin syntynyt ihan urakoitsijoita, että on ekana vähän otettu sykeharvesterilla ripsitty omia pellonreunoja ja sitten on naapuri pyytänyt ja lopulta tehdään jo sopimuksia laajemmasta urakoinnista ja sitten kalusto kasvaa, sitten tulee niin kuin tukijalka sille viljelyllekin. Joo, joo, se on hyvin usein ja nimenomaan se mahdollistaa sen, että nyt on tämä hinta tuolla energiapuulla semmoinen, että sitä kannattaa tehdä. Ennen se oli vähän niin kuin välttämätön paha, että ne pellonrannat täytyy siivota. Se oli plus minus nolla hommaa monesti. Ja silti kumminkin sitten, kun noi isot metsäalueet, kun ne saadaan vaan tehtyä energiahakkuut ja ensiharvennukset muuta, niin kyllä se näkyy sitten tulevien vuosikymmenten päästä siinä tukintuotannossakin, että tässä tehdään metsäteollisuudellekin arvokasta työtä energialla, ettei ne kilpailu toisiaan vastaan. Kyllä, nimenomaan, että et se hoidettu metsä kasvaa, sieltä tulee laadukkaampaa puutavaraa, että se on niin kuin, se nopeuttaa sitä tukin kasvua, kun se harvennus tehdään ajoissa. Kuinka nyt, kun tässä on Suomessakin lämmityskausi jo jollain lailla alkanut ja padat on tuolla lämpölaitoksissa lämmennyt, mutta toki vielä ollaan plussan puolella, mutta talvea kohti mennään ja haketta tarvitaan, niin kuinka teidän tuotannossa Kuopiossa, niin minkämoisessa vauhdissa siellä ollaan kourien kanssa? No, itse asiassa tällä hetkellä ei ole varastossa oikeastaan muuta kuin ihan joku kappale näitä pienimpiä kouria. Ja vähän niin kuin seuraaviakin sarjoja aletaan olla myyty loppuun, että kyllä alkaa vaan toimitusajat kasvaa. On lähtenyt, tämä kausi on lähtenyt kääntiin niin kuin todella paljon tehokkaammin kuin aiemmat vuodet, että hyvä niin. Ja te olette ilmeisesti täällä Helsingissäkin onnistunut ihan niin kuin kauppoja kättelee. No kyllä, kyllä, joo. Ja se, että se alkaa yleensä, kun lehti tippuu puusta ja loppuu silloin, kun se lehti tulee puuhun meidän kausi, että silloin ne käy mielessä kaikki nämä metsähommat. Ja sitten hei, noiden energiakourien lisäksi, niin teillä on myös tuotteita löytyy, niin täällä on tällainen yleiskaahamari, eikö? Joo. Materiaalikäsittelykoura. Kyllä. Tämä on tosiaan tämmöinen, lähinnä asiakkaat ostaa sen klapin
kuormaamiseen, mutta sitten hyvin, hyvin usein kuulee asiakkaalta, että mätettiin multaa sillä ja ajettiin hiekkaa ja mursketta ja kaikkea. Eli se on tämmöinen vähän niin kuin on isoja promokouria, mutta tämä on vaan niin sanottu pienoismalli tehty hardox-teräksestä, sulkujuusteräksestä ja painaan noin 120 kiloa, eli toimii ihan normaali pienelläkin nostolla. Se on vähän niin kuin romupuoleen sellainen perinteinen sipulikoura, mutta modifioitu sitten koko luokka ja malli vähän tuonne metsäkäyttöön. Joo, vähän niin kuin yli 5 kertaa kevyempi, että se toimii tällä isäntälinjan nostureilla ja se aukeaa noin 1,40 m, taas tulla 1,37 m, kun se on tarkka. Hardox-kärjet täällä, että vaikka sillä kiviä keräät, niin se onnistuu ja ojien kaivelu ja putsailu. Niin, että ne ei tylsisty siitä. Joo, että se luonnollisesti ei tämä kaivinkone ole, mutta kaikki ojat saa putsatua ja mättäät pois sieltä. Ja monenlaista tämmöistä. Monipuolinen lisälaite ja hyvin tukee tuota, koska onhan se klapikin niin metsäenergiaa, niin se sopii tuohon Farmicon palettiin, että ollaan sen energiapuun ympärillä, niin kuin koko setillä. Kyllä, joo, ja tosiaan klapia, niin siihen tarttuu noin 300 litraa kerralla, eli se on 3-4 kourallista, niin on aina kuutio. Se on tehokasta. Ja te olette kesä- ja syksykauden kiertänyt aktiivisesti messuilla, Metkos olitte ainakin, niin nyt saa sitten varmaan hetken hengähtää näyttelyistä ja keskittyä myyntiin ja sitten varsinkin, että tuotannossa tulee tavaraa, niin kyllä. Onko tiedos, koska on seuraavat messut? Menee varmaan joulun yli. No joo. Jarkko hoitaa Suomen myyntiä ja minä pääasiassa vientimyyntiä, eli mulla nyt niitä messuja on tässä. Niin sulla vielä tänä vuonna? Siellä ja täällä. No joo, tuolla ulkomailla ja kaikkia demopäiviä, mutta, niin kuin, mutta Suomi-messut alkaa olla niin kuin tältä vuodelta kyllä tapuutella. Vientikauppahommissa on se, että sitten kun teidänkin maailma laajenee, niin siellä voi mennä joka kuukausi läpi vuoden johonkin, missä on aina hellekelit ja kesäinen kyllä keli, niin se on mukava käydä messuilla, jos lähtee vaikka Etelä-Amerikkaan jatkosta muualle. Niin. No joo, joo. Kyllä se markkinat leviää. No joo, Amerikkaa ei ehkä ihan ensimmäisenä, siinä on joitain kouria kyllä mennyt, joo, mutta ei niin kuin ole tarkoitus lähteä sitä vallottamaan. Tuntuu, että tässä on niin kuin ihan tekemistä vielä toistaiseksi täällä ihan Euroopan alueella. Ja kotimaa ehdottoman tärkeä tietenkin tuotekehitykseen ja asiakaspalautteen ja toki valmistusmäärienkin kannalta, niin nämä oli mukavia uutisia täältä Farmicolta ja niin ei muuta kuin tsemppiä loppumessuun ja vauhtia tuotantoon. No niin, kiitoksia paljon. Kiitos Mikko. Ja messukeskus on täynnä hydraulisesti toimivia työkoneita, niin siellä tiimi tarvitaan sitten sananmukaisesti hydrauliikkaa vai mitä? No kyllä näin on, että jokainen kone löytyy jos jokseenkinlaista hydrauliikkaa. Kuinkas niin te Fluconnecto avasitte tuossa kevään aikana myymällä ihan tähän naapuri Vantaalle? Kyllä, se on tuossa kiveheiton päässä, että sieltä on lyhyt matka tännekin ja sillä juuri vähän katselee ja kuulostelemaan, että minkälaista tänne maailmalta ja Suomesta tuodaan. Onko asiakkaat löytänyt teidän uuteen pisteeseen? Pikkuhiljaa. Mikäs oli muuten osoite vielä, sä muistat? Äyritie 4. Eli kaikki sinne? Kaikki Äyritie 4, kyllä. Kuinkas täällä sä oot messuun kierrellyt, niin onko ollut mitään sellaista? Täällä on paljon mielenkiintoista, mutta onko jotain mitä nostaa? No, isommin, niin ainakin väkeä täällä on, että tää puoli ainakin vetää, että maatalouskone ja muulla on paljon kysyntää. Joo, se on hyvä tuntuu, merkki, eikö? Kyllä. Just ei mitään, jatka kiertelyä ja tutustu, niin minkälaisia hydrauliikka-applikaatioita täällä on kehitelty ja myykää niihin Fluconnecto-laatua. Näin on. Kyllä. Tähän pyritään. Kiitos Timi. Kiitos. Jos maatalouskoneen messulla joku on tärkeää, niin pitää olla Jaran osa. Ja Jara on mukana maataloudessa joka osana. Kyllä näin on. Joo, että meiltä löytyy lannoitteet maa- ja metsätalous puolelle ja sitten meillä löytyy myöskin tämmöistä täsmälannoitustekniikkaa lannoituksen tarkentamiseen ja sitten toki tämä meidän AdBlue-tuoteryhmä, jossa Sami Ruisma edustaa. Ja mitäs te olette tänne näyttelyyn nyt sitten tällä kertaa tuolla esille? Mainitsemasi lannoitteet on täällä pääasiassa, mutta teillä on aina sitten vähän tekemistä isommille ja pienemmille. No joo, lapsille ja lapsenmielisille löytyy tämmöinen traktorirata, että siinä pääsee testaamaan lannoitteen käsittelytaitoja tuollaisilla traktoreilla, joissa on tukipiikit. Ja sitten meiltä löytyy myöskin tällainen kolme eri kojua, eli meillä on lannoitteet, AdFarm ja Omajara.
Ja lannoitteet kojulla me esitellään fosforiarvoja alueittain. Eli nythän on ollut paljon puhetta tästä, kuinka fosforiset tasot on laskussa Suomessa. Ja sitä viestiä halutaan tuoda esiin tuossa lannoitteet kojulla ja tavallaan fosforilannoituksen tärkeyttä. Sitten meillä on tuo AdFarm-koju, missä me esitellään meidän täsmälannoitustyökalu AdFarmia. Ja meillä on tullut just tämmöinen uusi AdFarm John Deere-integraatio, mikä mahdollistaa sen, että AdFarmin täsmälannoituskartat voi viedä suoraan John Deere-laitteistoon yhdellä klikkauksella. Sitten meillä on myöskin tämä omajara-piste, eli meillä on tämmöinen omajara-palvelu asiakkaille, mistä löytyy muun muassa, voi seurata omia tilauksia, tehdä reklamaatioa, ja sieltä löytyy myöskin lannoitusopas ja lannoituslaskuri, eli voi testaa erilaisia lannoitussuosituksia viljoille ja nurmille. Ja sitten kannattaa tulla tänne meidän osastolle antaa markkinointiluvan, jolloin saa sitten pienen yllätyslahjan ja sitten myöskin pääsee tänne asiakastilapuolelle jutustelemaan rauhallisesti meidän asiantuntijoiden kanssa. Ja tarjolla myöskin sitten maitokahvia ja kaakaa. Eli siinä oli nyt lauantaille ainakin tärpit tänne, mutta jos käydään vielä vähän palataan tähän teidän kojuihin, niin tosiaan tuo datasiirto ja integraatio tuossa näihin koneisiin niin nyt, ja tänne lannotepuolellekin ihan tämmöisessä jokapäiväisessä asiassa. Eli nyt vähän kaikki tiedot siirtyy sitten koneelle laitteille ja viime kädessä sitten käyttöön. Kyllä, että halutaan helpottaa niin kuin viljelijöiden hommaa ja tavallaan meidänkin intressissä on se, että se lannote päätyy sinne, minne se kuuluu. Ja tavallaan siinä satelliittikartoissa, täsmälannoituskartoissa on just se idea, että sitä lannotetta tulee eri määrä eri kohtiin, riippuen sen kasvuston tarpeesta. Niin. Ja halutaan viedä sitä niin kuin helpommaksi ja kaikkien ulottuville. Ja se AdFarm toimii myös puhelimessa. Eli jopa ilman tämmöistä traktorin täsmälannoitustekniikkaa, niin sitä voi hyödyntää. Eli siinä päästään niin sanotusti tehostamaan lannoitteen ja sitä ei sitten päädy sieltä mitään kiertokautta vesistöihin tai muualle, kun se kuuluu kaikki siinä kohteessa, mihin sitä sitten käytetään, oli sitten metsää tai peltoa. Eli tämmöisistä asioista nyt sitten Jaran osastolla ja ehkä mä käyn kokeilemassa kuitenkin vielä tässä tuota traktoria, jos tuolta saa sen kokoista alusta, että mäkin osaa ajaa ehkä. Kiitos sulle esittelystä, oli mielenkiintoista. Ja nyt palattiin takaisin tänne kenttäseppien osastolle ja Joona tuossa aiemmin lähetyksessä mainittiin, että teillä on nykyään myös energiakourat edustuksessa. Joo. Näitä tosiaan ruvettiin myymään näitä, kun asiakkaat kyseli, että mistä hän saisi tämmöisiä kouria, kun se oli joitakin asiakkaiden mielestä paras koura silloin jo, ennen kuin mä edes itse tiesin näistä olemassaolostakaan. Ja me otettiin sitten valmistajan yhteyttä ja oli silloin, te teittekin jonkun lähetyksen maamesmessuilta silloin. Kyllä. Niin me oltiin justiin silloin saamassa näitä niin kuin itselle jälleen myyntiin. Ja se tuli tosiaan sen takia, kun asiakkaat halusivat, että he haluaa semmoisen kouran, että kun oli ollut joku näitä virallisia urakoitsijoita samalla työmaalla ja niillä oli ollut tämmöinen koura. Ja se oli näyttänyt niin hyvälle ja toiminut niin hyvin ja ne oli niin paljon saanut positiivista palautetta, niin siitä johtuen sitten niin me haluttiin se ehdottomasti itselle. Ja kouran nimi on Bisoni ja se on Virossa tehty koura. Joo. Ja siellä on sitten mallistoa löytyy, niin kuinka laaja siellä on energiakouramallisto? No näitä ei tällä hetkellä ole kuin nämä kaksi mallia. Ja näissä on niin semmoinen, mikä ainakin kannattaa mainita, että tämä avauma on, niin tässä kourassa on 1,20 m ja tuossa on, tässä pikkukourassa on niin metri avauma, että aikamoisen nipun kerralla risuja kyllä vetää. Ja tosiaan siinä on sitten, mihin ne on kaivinkone käyttöön, mihinkä kaikkeen tämä voi vetää kiinni? Kyllä tämä on kaikilla kiinnikkeillä ja tässä hinnassa ja näissä kannattaa huomioida, että tämä jos meiltä kysyy hinnan, niin se sisältää aina kiinnikkeen. Justiin, joo. Monella se ei välttämättä sitä sisällä. Ja tämä kerääjä voi ostaa myöskin erimerkkisen kouraa, jos haluaa, että ne myyä erikseen. Joo, eli tosiaan. Ootteko te kenttäsepät jo ensimmäisiä päässyt myymään näitä? Kyllä näitä jo myytiin oikeastaan ennen kuin missään markkinoitinkaan, niin niitä myytiin jo aika monta sinne samaan. Eli hyvä tuote myy itse itteensä. Joo, ja nyt on ollut kyllä tosi kiinnostuneita ostajia tässä. Ja sitten näihin Bisonin kouriin, niin näihin saa erilaista varustetasoa sitten ja nämä on vähän modattavissa jälkikin käteen varmaan. Joo, näihin saa kahdenlaista kerääjää, eli tässä toisessa on reaktiotanko, joka pakottaa liikkua nämä käpälät samaan tahtiin, mutta tuo
halvempi mallikin toimii kyllä erittäin hyvin, että ei tarvii sen takia välttämättä tuota. Eli tosiaan niin tehokkaaseen energianpuun korjuuseen niin löytyy viisas vaihtoehto ja laadukas tuote tuolta etelä naapurista. Nämä on tuota, niin erittäin laadukkaat. Ja tässä on sitten erilaisia terävaihtoehtoja, että tämä on niin kuin paksulle puulle tarkoitettu. Tämä on semmoinen yleisterä, mikä jos yhden terän ostaa, niin tämä kannattaa ottaa. Tämä on tarkoitettu semmoisen pajupusikkoon tai johonkin, että tämä uppoo hyvin, kato tuonne pusikkoon. Ja tämä on semmoinen yleisterä sitten, että... Ja ne on helppo vaihtaa, kyllä, ne on ruuviliitoksilla. Joo. Ja sitten tuo terä tulee tuossa kourassa, niin tämä ei äsken varmaankaan maininnut, niin se tulee hyvin lähelle tuota käpälää. Eli pienet risut menee tosi hyvin poikki kanssa. Eli tosiaan siitä voi muokata sopivaksi vielä se Bisonin peruskone. Ja sitten tuolla lajittelukoura taitaa olla. Bison ilmeisesti valmistaa muutakin kuin energiapuukouraa. Kyllä. Tämmöiseen. Tällä on ollut tosi paljon kiinnostusta ja aika paljon myös siitä johtuen, kun tämä on niin kevyt, kun tämä ei paina kuin 100 kiloa. Tai se on niin kuin, että melkein ottaa kainaloa lähtee kotiin. Tämä voi lähteä ottaa olalle ja menemään, jos ei ole välilivyn pullistumaan. Niin on, niin sen kanssa joo, mutta tämä on sitten niin melko pieniinkin alustakoneisiin voi kiinnittää. Kyllä. Tämä menee ihan maatilakuormaamiin ja kaikkiin. Justiin, joo. Ja se on maatiloillakin muuten, niin se ei tarvitse olla aina rakennustyömaa tai joku. Sillä on erilaista jätettä muuta, niin tämä on aika kätevä laite muuten, mitä tahansa niin siirrellä, nostella lavalle. Niin, ja vaikka polttopuitakin. Joo, niin menee nekin, kyllä. Kuinka täällä ensimmäinen päivä messuilla takana, niin onko yhtään energiapuukourissa tehty kauppa? Tarjouksia on tehty aika paljon, mutta... Se on aika pitkällä silloin. On tehty vaikka kuinka monta tarjousta, että se on niinku tosi aktiivisia ollut niinku paljon. Ja tuossa on kontattu 20 minuuttia tuon koura-eessä ja ympärille ja tutkittu sitä. Ja lopuksi todettu, että se on kyllä erittäin laadukas ja hyvä. Ja, ja siitä kun ei me täällä niinku yritetäkään tehdä tässä sitä kauppaa, että me tehdään sitten messujen jälkeen ne kaupat. Ja tuo energiapuu puhuttaa joka puolella tietysti viljelijä maanviljelypuolella ja urakointipuolella. Niin se on ykkös puheenaihe melkein. Kyllä. Mutta nyt on hyvät tuotteet, niin ei muuta. Kyllä, erittäin hyvät. Bisoneita ryskää Suomen metsiin. On ja hyvä fiilis kaikin puolin. Hyvä, kiitos Joona. Nykyaikainen moottoriteknologia on huippu edistyksellistä, mutta hyvääkin voidaan parantaa oikealla lisäaineella, vai mitä Petteri? No ehdottomasti. Meidän tuotteen avulla, BLCS Fuel Optimizer -tuotesarjan avulla saadaan lisää toimintavarmuutta. Pumppujen, ruiskutussuuttimien, EGR-venttiilien toimintaan pystytään vaikuttamaan paljon ja käyttöikää pidentämään, korjaushuoltokustannuksia sitä kautta säästämään, jopa AD-pluun kulutukseen pystytään vaikuttamaan meidän tuotteilla. Ja sitten nämä BLCS-tuotteet, niin nämähän on ihan oikeasti muuten kotimaassa valmistettu. Me valmistetaan, uskoisin, että ainoana valmistetaan Suomessa meidän tuotteet ja kotimaisena myydään. Valitettavasti meidän tuotteille ei kuitenkaan avainlippua voi saada, että kuitenkin valtaosa raaka-aineista tulee sitten niin kuin Suomen rajojen ulkopuolella. Tietenkin olisihan se kiva, että sen avainlipun saisi tähänkin tuotteeseen. Ja sitten tämä PLCS-valikoima, niin täällä löytyy ratkaisuja sitten dieseli polttoaineelle ja bensalle ihan kaikkeen. No. Esimerkiksi näin, kun maatalouskunnan näyttelyssä ollaan, niin 5 litran kannua tietysti pyritään niin kuin maatalouteen myymään farmarisäiliöön. 5 litran kanisteri riittää 5 000 litraan. Sitten meillä on monille suurasiakkaille suunnattu astiakoko niin kuin litran pullo, mikä riittää 1 000 litraan asti. Ja sitten on pienemmille asiakkaille, kuljetusliikkeelle, taksiautoilijoille, on 1.5 litran pullo, joka riittää 500 litraa. Ja 1.5 litran pullossa meillä on tämmöinen lapsiturvakorkki ensinnäkin ja sitten on kuristajakorkki meidän pullossa, joka helpottaa tuotteen annostelua. Ja pulloon on ylösalasin kirjoitettu etikettiin 50 litran välein mittaviivat. Eli pienemmät tankkaustapahtumat onnistuu oikein hyvin. Eli se on tuollainen pikkupullosta, niin tuolla on sentti per 50 litraa. Niin, 1 promille on annostus. Justiin. Ja... ei mitään valtavia tarpeita ja sitten monihan tietenkin niin kuin lähtee kyseenalaistamaan sitä, että paljonko meidän tuote maksaa käytössä. Niin jos nyt niin kuin maatalouskonepuolen asiakasta, eli polttoöljyn käyttäjää, niin ajatellen, niin sijoitettu euro tulee noin 3 takaisin polttoainetaloudellisuudessa.
dieselkalustosta puhutaan, kun diesel on kalliimpaa, niin sijoitettu euro tulee noin 4 takaisin. Eli niin kun me ei myydä kustannusta, vaan me myydään säästöä meidän asiakaskunnalle. Mutta moni tietenkin niin kun maatalouskonepuolella, metsäkonepuolella, maanrakennuspuolella on niin kun siinä niin kun ongelma ehkä, että sitä ei pääse sitä hyötyä todentamaan, sitä polttoaineen talouden parantamista, mutta ne, jotka pääsee sen toteuttamaan, jotka pystyy tekemään samanmoista ajosuoritetta, työsuoritetta, niin 5-10% välissä on niin kuin meidän asiakaskunnalla polttoaine taloudellisuus parantunut. Eli sellainen, joka pystyy vertailukelpoisia vaikka ajomatkoja vertaa. Ja sitten sen polttoainesäästön lisäksi, kun se pitää koko järjestelmästä paremman huolen, niin eikö se näy huoltokuluista, mikä tulee kaupan päälle? No, kaupan päälle tietysti tulee niin kuin pumppusuutin, EGR-venttiilin remonttien säästö tai niiden remonttien, ainahan se remontti jossain vaiheessa vastaan tulee, mutta pystytään ainakin siirtämään sitä. Eli niin kuin pysyttäisiin ehkä siinä niin kuin huoltovälin, suosittelun huoltovälinen puitteissa, ettei tule niitä ennenaikaisia korjaus- ja huoltokustannuksia. Kuljetuspuolellakin niin kuin, kuljetusmessujen aikaa meidän asiakas sanoi, että naapurimaan valmistama auto niin kalleisuutin 2 500 euroa kappale. Että jos siitä rupeaa laskemaan, että niitä on 8 kappaletta autossa, niin 20 000 euroa on niin kuin sen remontin arvo. Että jos sitä pystytään siirtämään ja ettei se ainakaan ennenaikaisesti tulisi, niin kyllä joka pojan taskussa 20 000 on kova raha. Oh, ja siihen vielä polttoainekulu säästyy vielä saman verran pitkällä matkalla. Niin, se on, että niin kuin polttoöljykalustossa se sijoitettu euro tulee noin 3 takaisin ja dieselkalustossa se sijoitettu euro tulee noin 4 takaisin. Että se on mun mielestä se niin kuin lähtökohta, mitä tänä päivänä, kun kaikki kustannustaso nousee valtavasti, niin mun mielestä niin kuin ensimmäisenä siihen suurimpaan kulueraan kannattaisi kiinnittää yrittäjien huomiota. Ja myös niin kuin maatalouspuolellakin, että jos nyt maatalouspuoltakin ajattelee, niin kyllä sielläkin ne kustannukset ja polttoainesäästöt niin kuin tärkeässä osassa on. Että meillä on tällä hetkellä noin 600 maatila-asiakasta. Kaiken kaikkiaan meillä on asiakkaita kotimaassa noin 3000 kappaletta tällä hetkellä. Ja hivenen ollaan lähdetty myös Ruotsin markkinaa vallottamaan. Kuinka sitten maatalouskalusto, kun se seisoo kumminkin aika usein, ainakin pahimman talven yli, niin vaikuttaako tämä polttoaine, lisäaine, niin siellä kun on pitkiä aikoja on kylmä navetas kalusto, niin no lähteekö se iloisemmin tulille? Ehdottomasti, eli niin kun tänä päivänähän on monesti nykypolttoaineessa ongelmana se, että ne ei tahda säilyä riittävän pitkään ja kausiluonteisessa kalustossa varsinkin pakkaa olla ongelmaa dieselbakteerin kanssa. Eli tämä estää sen dieselbakteerin muodostumisen, ja jos niin kuin dieselbakteeri on jo olemassa, niin tämä estää sen aiheuttamia kalliita ongelmia. Ja isoja maatilasäiliöitä, polttoöljylle muuta ja IPC-kontteja, niin varsinkin jos ei se käyttösatu ole just niin aktiivista, niin se estää sen leväkasvun. On kalliita remontteja siellä terässäiliöitä vailla. Kyllä, ehdottomasti. Ja dieselbakteeristahan ei... Monet väittää, että heillä on semmoinen aine, joka niin kuin poistaa sen dieselbakteerin, mutta mun tiedon mukaan semmoista ainetta ei ole olemassakaan. Että ainut konsti on pyrkiä pitämään se dieselbakteeri pois käyttämällä meidän tuotetta, mutta jos se on jo dieselbakteeri olemassa, joko polttoainetankissa tai farmarin säiliössä, niin siihen ei auta mikään muu kuin polttoainejärjestelmän tyhjäys ja pesu, puhdistus siinä ja uudet polttoaineet tilalle. Mut, siitä ei muuten pääse. Mutta ennakkohoitona voi käyttää tätä. Niin, ennakoivana, että sitä ei tulisi. Ja sitten on tietenkin on kuljetuspuolella ja konepuolellakin on ihan tuliuutta kalustoa paljon. Onneksi nykyäänkin investoidaan reippaasti, niin kaikilta löytyy kumminkin niitä vanhoja lihanperäkoneita muita, jotka vähän moottori nakuttaa ja kalkattaa, niin eikö tämä ole pieni hinta lähteä kokeilemaan tätä, että jos sen saa sen saunin kuntoon? Niin, eikä kannata edes kokeilla, vaan kannattaa ottaa jatkuvaan käyttöön. Että mä annan 100% tyytyväisyys takuu meidän tuotteelle, että tuote toimii varmasti. Joo. Ei täällä muuten kehtaisi naamaansa näyttää, jos tuote ei olisi sitä, mitä luvataan. Että. Ja sitten teillä on oikea suunnas teidän pääpaikka, niin se on Kurikas Pohjanmaalla. Niin eikö teillä ole varasto siinä? Varasto on jo Kurikassa Etelä-Pohjanmaalla lapsuuden maisemissa. Että siellä sitä ollaan niin kuin
pienen nykyisin ehkä keskisuuren tai jopa suuren maatilan poikia, että sieltä sukujuuret lähtee Etelä-Pohjanmaalta ja kovasti lähellä sydäntä nämä maatalouspuolen messut, että näkee niitä jopa tuttuja, että kyllä maatalous on niin kuin tärkeä muuttuvassa maailmassa tällä hetkellä Suomen tasolla, että ei tässä niin vakaassa maailmassa elitä, että kyllä suomalainen ruokatuotanto pitää olla turvattu. Ja sitten tosiaan Kurikassa siellä varastot, niin toimitukset pelaa nopeasti ympäri Suomea. Tärkein kysymys, kun on huipputuote ja kaikki haluaa tätä, niin mistä VLCS saa ostaa? Meidän tuotetta saa vaikka nyt tästä paljonko laitetaan. Otetaan vaikka tuo vitosen kannustartti, niin kiitos. Joo, mutta verkkosivujen kautta voi tilata, eli blcs.fi on meidän verkkosivujen osoite. Sieltä löytyy asiakaspalautteita paljon, sieltä löytyy yhteystiedot minulle ja soittoa mulle, niin homma järjestyy. Ja toimitukset lähtee sillä lailla, että jos tänään tilaat, niin se lähtee huomenna sulle ja se on maanantaina perillä. Ja tuo piti paikkaansa, koska toimitukset oli nopeita, niin kiitos Petteri. Kiitos. Kiitos. Hyvää messua. Kiitos. Ja BPV Graatsin tuntee kaikki tietenkin perävaunu- ja kuorma-autopuolella akseleista ja muusta, mutta Janne, niin BPV ja Graatsi on vallan vahva myös täällä agripuolella. Joo, kyllä. BPV:llä on pitkä historia myös maatalouspuolella. Maatalousakselit on ollut PPV-valikoimassa jo hyvinkin pitkään. Ja tosiaan sitten niin sieltä löytyy ihan kaikki ratkaisut, akseli ja muut, jousitus ja jarrut ja kaikki mitä maatalouskärryissä tarvitaan. Joo, kyllä sanotaanko näin, että nämä on hyvin pitkällä aina räätälöityjä ratkaisuja, että valikoima on hyvin laaja. Niin kuin tässä nähdään, niin on hydraulijousitettu jarrullinen perävaunuakseli. Verrattuna tuommoiseen perinteiseen mekaaniseen jousitukseen, niin tuo kyllä enemmän stabiilisuutta ja ajomukavuutta tällainen jousitus. Ja Suomessa sitten löytyy tietenkin valmistavaa OEM-teollisuutta tällekin segmentille. Joo, kyllä. Niin kuin täälläkin messulla on näytillä näitä valmistajia, niin kotimaassakin on edelleen tällaista valmistusta. Ja ympäri Eurooppaa, Baltiaa, maailmaa sitten, niin on valtavia volyymeja ja kyllä. Siellä varmaan sitten, niin kuin sanoit, kun nämä on räätälöityjä tuotteita, niin siellä on varmaan tuote- ja komponenttivalikoima jonkun kokoinen agripuolella, PPV:llä. Nimikkeitä löytyy. Kyllä joo, että kyllä se melkein lähtee liikkeelle sitten asiakastarpeen kartoittamissa, kun se yhteydenotto tulee. Että hyvin harvoin pystyy suoraan luettelosta ehdottamaan jotain. Että kyllä se täytyy aina miettiä sen asiakastarpeen kautta aika tarkoin. Ja sitten aina mielletään tietenkin perävaunu. Puoli, kuorma-autopuoli, sillä on huipputeknologiaksi näidenkin tuotteiden osalta, mutta ei tämä agripuoli, kun tätäkin pakettia katsoo, niin ei tämä kyllä yhtään jäljissä ole tuota maantieliikennettä. Et onko jopa jossain asioissa jopa edellä, kun olosuhteet on vielä haastavammat? No kyllä melkein näin voi sanoa, että esimerkiksi tässä akselissa, niin tässä on venymäliuskatekniikkaan perustuva akselipainon mittausjärjestelmä, joka pystytään reaaliajassa mittaamaan akselipainoja ja pystytään esim. Kuljettajalle kännykkään välittämään sitä tietoa. Juu, eli se niin kuin teknologia ja digitaalisuus ja etähommat, niin ne on täällä agripuolella ihan arkipäivää jo. Kyllä, kyllä, että pystyy seuraamaan käyttötunteja, akselipainoja, jotka on varmasti monessa kohtaa hyödyllisiä. Kuinka sitten, kun te hoidatte tietenkin PPV-Graatsi, niin suoraan nämä ensiasennus-OM-valmistajat ja heille toimitetaan uusia paketteja ja varmasti heidän varaosaverkostolle sitten varaosat muuta, mutta Suomi on täynnänsä kumminkin trailereita ja paljon siellä on PPV-tä, niin kuinka siellä sitten jälkimarkkina, kuinka ne on hoidettu Suomessa näiden agrituotteiden osalta? No meillä samalla tavalla kuin raskaalla puolella, niin Trailcon myymäläverkosto pystyy palvelemaan myös näiden tuotteiden osalta ja myöskin ihan sanotaan valmiita akselipaketteja myydään jonkin verran myös Trailconin kautta. Et esimerkiksi tuolla Seinäjoen seudulla tuntuu olevan jonkin verran sellaistakin asiakaskuntaa. Eli tosiaan Trailconilta sitten kun käy ympäri Suomeen myymälään kävelee, niin voi kysyä todennäköisesti saa heti tai seuraavalle päivälle myös ne traktorikärryn PPV-osat. No joo, kyllä, kyllä. Mitäs tämä maatalousnäyttely? Täällä on
toinen toistaa isompia traktoreita ja puimureita ja ties mitä, mikä houkuttelee kansaa, mutta kun tuodaan akselipaketti, niin pysähtyykö maanviljelijät tai laiterakentajat niin yhtään näitä ihastelee, vaan katsellaanko noita upeita traktoreita vaan? Sanotaanko, että kyllä tässä ihan hyvin on vierailijoita pysähtynyt tähänkin katsomaan, että tuntuu kiinnostusta olevan. Eli Graatsille ihan loistava paikka tuoda teidän agripuoltakin esille, koska te olette tosi vahva siellä. Ja PPV-pakettien akseleiden lisäksi, niin teillä on paljon muutakin tuonne isäntälinjalle ja maatalouspuolelle. Niin käydään juttelemaan vaikka vähän noista valoista vielä tuohon lisää. Niin kiitos, Janne. Kiitos. Ja valoa tänne messukeskukseen tuo tietenkin niin Graatsin osastolla niin valoseinämä. Niin Ronni, teillä löytyy myös tämän puolen tuotetta tänne agripuolelle. Joo, eli Ermax on meidän tuotemerkki tässä valopuolella ja sekin on meidän emoyhtiön BPVn omistama brändi, tanskalainen yritys, ja nyt meillä on tänne messuille tuotu muutama ihan uutuusmallikin, että on tämä TM17 ja sitten maatalouspuolelle erityisesti tarkoitettu TM18. Ja nämä on sellaisia, jotka tulee nyt sitten vuodenvaihteen jälkeen saataville asiakkaille. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä näistä agripuolen tuotteista, kun katsoo pelkästään näitä tätä ulkoasua ja LED-tekniikkaa, niin tämä on ihan niin kuin kehityksen kärkeä, mitä niihin maatilaperäkärryihin tänä päivänä ruuvataan. Joo, ja tämä perustuu pitkälti siihen, että tämä on tarkoitettu koviin käyttöolosuhteisiin. Eli näissä on polykarbonaattilinssit kaikissa, nämä kestää oikeasti kovia iskuja. Ja myös niiden tiiviysluokitus on korkealla tasolla, joka täyttää nämä käyttöolosuhteiden vaatimukset. Ja sitten näiden kärryn perävalojen lisäksi niin tietenkin valikoima on laaja. Siellä on samalta brändiltä löytyy työvalot ihan kaiken mallista ja lumenen tehoja löytyy ties mihin ja huomio majakkaa muuta, että täyden palvelun valokitti löytyy Ermaxilta. Kyllä, ja se tietysti niin kuin meillähän on paljon enemmän tuotteita, mitä tarjota, että tämä on vaan pintaraapaisu siitä, mitä on, että me pystytään kokonaisia valojärjestelmiä toimittamaan, valopalkkeja, jakorasioita, johtoja, ihan kaikkea, mitä vaan tarvitaan, ja kaikki pystytään räätälöimään sen asiakkaan tarpeiden mukaan. Ja nämä on tuotteita, mitä menee varmaan sitä aika usein noiden akselipakettien kanssa OM-valmistajille, että siinä on lisäksi sähköt ja valokitit ja muuta. Joo, ja toki se helpottaa valmistajien työskentelyä, mitä enemmän pystyy yhdeltä toimittajalta ottamaan komponentteja, niin se on aika virtaviivasta toimintaa siinä vaiheessa. Ja sitten niin kuin noi PPVn osat löytyy Trailconin verkostosta, niin Ermaxia saa varmaan sieltäkin sitten. Ihan yhtä lailla Ermax on saatavilla Trailconin verkostosta, ja sitä pystyy sieltä tavallaan kuka tahansa yritysasiakas sitten ostamaan varaosia, ja miksei myös työvaloja omiin laitteisiin. Ja kun on noita Trailconin pisteitä tuossa kiertänyt, niin mun mielestä sieltä pystyy ostamaan, niin vaikka ei ole sopimustakaan, niin meet kassalle sinne ja maksa pankkikortilla, niin joo, sieltä saa valot mukaan. Kyllä. Eli helppoa hankintaa sitten jälkimarkkinapuolelle, mutta tämä oli mielenkiintoinen kattaus siitä, että PPV Graatsi on tosiaan myös agripuolen vahva toimija. Kyllä siihen pyritään nyt tekemään pientä nostetta ja sen takia ollaan myös esillä näillä messuilla, että saataisiin muistuteltua kotimaisia valmistajia siitä, että ollaan tälläkin puolella alaa. Ja vahvalla tuotearsenaalilla ja tiukka osaaminen siellä tekninen taustalla, niin se tietää hyvää OM-valmistajille. Kyllä, ja kotimainen asiakaspalvelu ja tekninen tuki, että se on se, mihin me halutaan panostaa. Että meillä on kaikki asiantuntijuus täällä kotimaassa, millä pystytään sitten kommunikoimaan meidän omien valmistajien kanssa. Justiin, tämä oli hienoa, niin ei muuta kuin Ronni, niin myykää valoja ja akseleita. Hyvä, kiitoksia. Mikko, sitten käytiin Pentinpajalla Joensuussa. Nyt Pentinpajan miehet on tullut vuorovaikutteisesti Helsinkiin. Niin kyllä. Sitten on lähdetty tänne isolle kirkolle. Niin, kyllä. Ihan mukavasti matka meni. Oli sopiva päivä. Mä tulin maanantaina jo tänne. Joo. Tiistaina pysytettiin osastoja. Kaikki sujuu hyvin, kun ei ollut vielä kovin suuri ruuhka tässä. Ja nyt on osasto pystys no jälleen kerran. Ja Pentinpaja, niin kuin todettiin viimeksi, niin 60 vuotta. Joo, niin se vaan kuule aika rientää. Miehet nuorena. Niin, kyllä. Ja katsottiin Joensuun, nähtiin tätä jotain mallia tästä sun halkaisulaitteesta, tosi toimis. Niin onko täällä yhtään niin maajussit ja farmariukot niin
ihmetellyt tätä? No tuo klapin teko on semmoinen asia, mikä kiinnostaa näköjään ihan kaikkia. Että et se on ihan sama, mihin me sulle meet. Niin. Niin se on kyllä aina kiinnostuksen kohde. Että aivan sama, onko miehet tuota, niin oikeasti tarviiko ne edes niitä klapeja, mutta se tekeminen kiinnostaa. Siinä on kuin alkukantainen juttu, se, eikö se tulee teko? Niin, ehkä se on alkukantainen kirves, mistä on aloitettu ja kyllä. Tämmöisiin vehkeisiin on päädytty. Ihan mielenkiintoinen historia siinä. Oh, ja nämä on sitten aika edistyksellisiä kyllä. Klapin tekokoneita, mitä niin. Te valmistatte. No, tämä on meillä erikoistuttu näihin isoihin puihin ja isoihin pölleihin. Ja arboristit lähinnä, ne on kovasti kiinnostuneita näistä, kun ne on ne isot puut yleensä aikamoinen ongelma tehdä klapiksi asti. Niin tässä nyt on semmoinen ratkaisu, vähän edullisempi ratkaisu, jos se maataloustraktoriin laitetaan, niin 11 000 900 maksaa tämä peruspunainen osa tässä ilman nostureita ja kärryjä. Mutta arboristeille tämä on tämä kärrypaketti siinä mielessä hyvä, että sen saa vietyä sinne työmaalle. Tonttityömaalle tai mihin on. Ja omakotitalojen pihoihin ja muihin tiukkoihin paikkoihin. Ja siinä on pieni nosturi sitten, millä voi ne isommat pöllit nostaa. Ja nyt meillä tuli toi pöllinnostopöytä sitten, että ei välttämättä tuo nosturi aika kallis investointi, niin tuo ei 1500 maksaa vain tuo nostopöytä. Niin se hydraulisesti niin nostaa, niin kuin silloin viimeksi näytit, palat tuohon. Ja niin, siitä käsin voi pyöritellä siihen ne isommat puut ja joo. Sillä lailla se homma etenee hyvin järkevästi. Ja pääkaupunkiseutukin, toki tänne tulee ympäri Suomen maatalouskonemessuille väkeä, mutta nämä kasvukeskukset ja asutuskeskukset, niin se arboristin homma, niin se on joka päivästä. Täällä on asiakkaita ihan täällä Stadiskin näille. No joo, kyllä sitä on. Ja tänne on tullut näitä koneita kyllä. Että varmasti. On tuota useita ihan. Ja se, mistä pentinpaja oikeasti tunnetaan, on tietenkin energiakourat ja sykeharvesterit. Ja joo. Täällä löytyy molempia. Kyllä. 90-luvun alussahan me lähdettiin tekemään näitä energiapuukouria. Silloin ei vielä paljon ollut valmistajia. Vallattiin markkinat silloin, mutta nyt on kilpailijoita tullut. Onko sinne tullut muita? Mä en ole kuullut. Joku muukin on tehnyt kouraa. Muutama on tullut, että on valmistajia löytyy kyllä nyt. Mutta te olette pysyneet vahvasti pelissä mukana ja teidän sarjatuotanto on aika mittavaa ja ommittavaa. Kyllä, Jannehän se kertoi, että joku 5000 kappaletta me on näitä nyt myyty, niin onhan siihen jotakin tehty. Että oikeinkin tehty varmaan, että se on kelevannut tuonne markkinoille nämä meidän tuotteet. Ja tässä on sitten energiakouria. Ja niin sykeharvesterit tuli sitten, oliko se nyt 95 vuonna, niin ensimmäisen isä teki. Ja oikeastaan pentinpaja ei olisi olemassakaan ilman tätä tuotetta. Että se on silloin juurikin, kun 96 alkuvuodesta meillä oli niin iso tilauskanta, että minun piti palata sinne firmaan takaisin. Että isän kuoleman jälkeen jatkamaan tätä työtä, että se oli niin hyvä tuote sitten. Että mutta Pentti siinä niin sai luotua menestystuotteen ja sarjatuotannon matkaa ennen kuin sitten tapahtui. Niin. Kyllä, Jorma Voutilainen teki koneviestin siitä jutun ja se isä soitteli Jormalle sen lehden ilmoittumisen jälkeen, että nyt tuli Pentille joulu, kun oli niin hyvä tilauskanta. Että joo, ja se tuli. Se tuli kyllä. Mutta tuossa näkee, että se yksittäinen keksintö tai innovaatio, niin se voi muuttaa kaiken. Niin se vaan näkyy olevan. Se toki te olette tehneet niitä keksintöjä ja innovaatioita isästäkin aikanaan, te Jannen kanssa ja teidän suunnitteluporukka, niin varmaan satoja tai tuhansia, ja sitten jostain se vaan lähtee. Näin se on. Että ei ne kaikki onnistu. Ei, mä sanoin, kun isän kuoleman jälkeen raivattiin vähän niitä protolajia, niin siellä aika monta rekkakuormaa lähti Kuusakoskelle niitä vanhoja protoja, mistä nyt ei tullut mitään sitten, mutta joku onnistuu joskus. Siihen se perustuu. Yrittäminen on nimenäkin yrittämistä, eikä onnistumista. Että se olisi hienoa olla vaan onnistuja, mutta kun joutuu olemaan yrittäjä. Niin näin se on. Mutta tosiaan täällä sitten, tässä on eka päivä aika pitkällä, niin onko vaan keskusteltu vai onko yhtään kauppoja kirjoiteltu? No ei oikeastaan vielä ihan valmiiksi asti, mutta on siinä monta semmoista asiakasta käynyt, että ei ne kaukana ole. Nyt on semmoinen tilanne ollut jo vuosia, että ihmiset ei täällä messuilla tee niitä tilauksia, että kun on nämä yhteydet niin paljon paremmat kuin mitä joskus aikanaan, että sen voi saada sen
myyjän sieltä kiinni juuri sillä hetkellä, kun on vaimon kanssa se asia sovittu loppuun. Niin siinä on vielä siinä, siellä se lopullinen neuvottelu kotipuolessa sitten vielä. Että. Niin, joo, niin, joo. Niin ne tulee yleensä messujen jälkeen sitten. Mutta siinäkin suhteen maailma on muuttunut. Ennen vanhaa kukot lähti messuille, niin siellä ei tarvinnut käydä sitä keskustelua enää kotona, mutta nykyään pitää. Niin se vaan on. Tasa-arvoa. Kyllä, näin se on. Mutta täällä Pentin paja 60 vuotta mukavalla tunnelmalla niin. Maatalousmessuilla ja kyllä. Ensi vuonna, niin seuraavaa vuosikymmentä. Näin se on. Tuntuu kyllä, että mä niinku olen aloittanut hetki sitten tämä homma, mutta tässä on kyllä vierähtänyt aika ja minäkin olen kota eläkkeelle jäämässä. Että. No. Saa muutama nähdä, vuosikymmenen saa päästä, että kyllä tässä vielä niin lukemattomia messuja mennään. No, saa nähdä sitten, kun kuntoa riittää vaan. Kyllä, ja intoa, se on kaikissa tärkeä, kyllä. Mutta ei muuta kuin vielä kerran onnittelut. Ja no niin, kiitoksia. Punaisia vaan koneita maailmalle. Kyllä, kiitos, kiitos. Ja niin, saatiin tämän päivän uutislähetyspakettiin ja ollaan täällä messukeskuksessa viimeisillä hetkillä. Ja oli muuten jumalaton kattaus kaikenlaisia kamppeita esillä täällä. Ja meillä jäi muuten tosi paljon vielä katsomatta esimerkiksi tuossa takana oleva puimuri. On todella jäätävän näköinen kampeja. Ehkä me näihinkin saadaan joskus aikaa mennä tutustumaan. Ja täällä on kyllä monetta ja kampetta joka lähtöllä. Ei ota muu kuin lähtee ensi viikolla katsomaan sitten tavallisia uutisia tavallisissa paikoissa. Moi!